Mutta sitten me sovittiin myös, että me ei puhuta tästä kellekään, koska se on niin noloa. Joo. Niin. Ei, tää jää ihan meidän kolmen kesken. Kyllä. Sä oot yrittäjä, kirjailija, tarinallisen johtajan puolesta puhuja ja modernin osaajamarkkinoiden kansainvälinen pioneeri, toimialan kehittäjä. Ja sit sä oot lisäksi niinku kokonaisvaltaisesti auttanut lukuisia yrityksiä vaikuttaa paremmin vuodesta 2010 saakka rakentaa sitä parempaa kulttuuria brändiä sen tarinan kautta. Mä en tiedä, miten sä oot kerennyt tekemään nämä kaikki, kun sit sen lisäksi sun yritys Emine on nimetty top 10 European Employer Branding Agency-listalle ja sit siitä vielä 2020 yhdysvaltalaisen HRT Outlookin toimesta oot saanut tunnustusta ja nyt jo tokaa kertaa Thinkers 360 listalla, top 50 thought leader in personal branding listalla, niin nukuuko sä ollenkaan? Tein siis 16-tuntisia työpäiviä. Tämä on niin tosi tärkeä asia kaikille yrityksille ymmärtää ja niille ihmisille niissä yrityksissä, jotka siitä viestinnästä ja markkinoinnista on tekemisissä. Ihmisen aivot on rakennettu sillä tavalla, että me kiinnitämme huomiota vain asioihin, jotka koskettavat meitä. Kiitos mielipiteestäsi, joka kuitenkin on väärin. Toi, mitä sä kuvailet, on se syy, miksi yrityksillä ei ole yksiselitteistä työnantajaa. Kuuntelet Yritys ja erehdys podcastia. Hosteina Saara Vehoniemi ja Mikael Hug. Kaikki jaksot ja paljon muuta löydät osoitteesta yritysjaerehdys.fi. Ja se on pakko myöntää, että taas yksi jakso lähti käyntiin tästä näin. Mun nimi on Mikael Hug ja mikä se sun nimi olikaan? Mä olin ehkä Saara Vehoniemi. Vain ehkä. Joo. Niin, sehän riippuu, että keltä kysyy, että sitten jos joku ei tykkää, niin sitten se on jotain ihan muuta. Mutta sen mä tiedän, että meillä on ihan varmasti täällä Susanna Rantanen. Se on ihan totta, joo. Ja tuossa kun tulit tänään tänne meidän studiolle, niin meillä on ollut tämmöinen salaisuus, mitä me ei haluta koskaan jakaa kenenkään. Ja siis se on Saaran tosi vaikea kleptomaaninen kohtaus, joka tapahtuu liian useasti. Ja mun oli pakko varoittaa sua, että sulla on liian hieno takki. Ja Saarasta alkoi vähän fiilistelemään, niin mä sanoin, että nyt kannattaa olla varovainen, nimittäin tuo saattaa lähteä. Mutta sitten me sovittiin myös, että me ei puhuta tästä kellekään, koska se on niin noloa. Joo. Niin. Ei, tää jää ihan meidän kolmen kesken. Kyllä. Ja sitten sä aloitit jo katselemaan meidän lamppuja. Joo, koska niin mulla ei ole tollaista lamppua. Niin. Se on kiva vaihtari, että Niin. mä voin ottaa sun takia ja Tossa se ota se takki, toi niin mä lamppu otan tuossa. Niin onko tää niinku tämmöstä niinku nykypäivän oravan nahkakauppaa? Joo. Että niinku mä pölin sun takin ja mä otan sun lampun. Joo, Kyllä. Sittenhän siinä kaikki on kunnossa. Se niin on mustakin. talousta parhaimmillaan. Kysyntä ja tarjonta. Juuri näin. Nyt mä vedän aasinsilasta tästä niinku kleptomaniasta niinku aiheeseen. Ei, Susanna, sä oot yrittäjä, kirjailija, tarinallisen johtajan puolesta puhuja ja modernin osaajamarkkinoiden kansainvälinen pioneeri, toimialan kehittäjä. Ja sit sä oot lisäksi niinku kokonaisvaltaisesti auttanut lukuisia yrityksiä vaikuttaa paremmin vuodesta 2010 saakka rakentaa sitä parempaa kulttuuria brändiä sen tarinan kautta. Mä en tiedä, miten sä oot kerennyt tekemään nämä kaikki, kun sit sen lisäksi sun yritys Emine on nimetty top 10 European Employer Branding Agency-listalle ja sit siitä vielä 2020 yhdysvaltalaisen HRT Outlookin toimesta oot saanut tunnustusta ja nyt jo tokaa kertaa Thinkers 360 listalla, top 50 thought leader in personal branding listalla, niin nukuuko sä ollenkaan? No siis tosi hyvä kysymys. Mähän en nukkunut noin 10 vuoteen, mutta nykyään mä nukun tosi hyvin, kiitos. Kerro tosta lisää tosta unottomuuden ja unen välisestä vaiheesta. Mitä tapahtuu? No se varmaan on sellainen yrittäjille monellekin tuttu vaihe elämässä, että mun unettomuus alkoi, kun lapsi syntyi. Ja hän kyllä siis nukkui, mutta koska häntä piti ruokkia 2 tunnin välein, niin sitten kun se ensimmäinen yösyöttö tuli, niin sen jälkeen mä en sitten nukkunut enää ollenkaan. Mä en vaan saanut enää unen päästä kiinni. Ja sitten mä aloin jo äitiyslomalla valmistelemaan mun ensimmäistä yritystä Heboa. Ja sitten se tavallaan niin kuin vähän vei niin kuin mukanaan se innokkuus siinä ja sitten myöhemmin sitten se unettomuus jatkui sitten oikeastaan siihen Heboon liittyviin kaiken näköisiin haastein. Se oli softafirma ja se söi enemmän rahaa kuin toi ja siellä tapahtui paljon kaikkea. Sitten tavallaan se kroonistui se nukkumattomuus Sori, mitä tarkoittaa se, että niinku nukkunut? Siis silleen niinku paljon sä nukut sitten yössä yleensä ottaen se sen niinku muutamia tunteja? 2 tuntia. Joo. Ei se ihminen elää semmoisella unimäärällä. Ei elää. Ja sitten kaikkein idioottimaisinta oli se, että mun sukupolvella ehkä oli tällainen ajatus, että
että ei ihminen edes tarvitse, kato se on tehokasti kuuli, että sä niinku pärjäät vähillä unilla ja voit aloittaa tekemään töitä jo 4 aikaa aamuyöllä. Ja eikö se ole vieläkin coolia? ei todellakaan. On sulla hyvä kuulla tuohon aikaan. Joo, sama. Voin sanoa, että ihminen ei pärjää 2 tunnin yöunilla, ei 4 tunnin yöunilla, että nukkukaa ihmiset, se on kuin rahaa laittaisi pankkiin. Siis nukkuminen on tärkeää. Mulla todettiin uniapnea tuossa joskus 6 vuotta sitten suurin piirtein. Vaimo pakotti menemään lääkäriin. Ja sitten kun mulla tehtiin ne testaukset, niin mulla oli tyyliin, se oli noin 2-3 tuntia lepäävää unta yössä. Joo. Ja niin siis se selvisi, että mulla on ollut tämmöinen niin siis syntymästä asti ollut, okay. Rakenteellinen uniapnea, mikä ilmeisesti on Suomessa aika yleistä. Ja silloin oli just oliko se Olli Lindholm, joka oli kuollut just silloin. Joo, ja se kuoli niin uniapnean aiheuttamiin oireisiin. Joo. Niin sitten se sanoi sen lääkäri vaan tai hoitaja, että äijä on vielä niin hengissä. Mutta ai tähän voi kuolla. Sitten, totta kai tähän kuolee, että Ollihan siihen, että tulitko sä sen takia? Mä sanoin, en mä tiedä, että se kuoli, että ampa kone äkkiä. Ja se muutti elämä. Ja nyt voin sanoa, että mulla on monta kaveria, ja ne on tosi hyvässä kondiksessa, niin urheilullisia ja muita tyyppejä. Ne on sitten myös sitten myöhemmin, kun mä sain sen koneen ja mä kerroin paljon hyvää siitä asiasta, niin käynyt kanssa tutkimuksissa, niin tosi moni nyt saanut sitten uniapnea-diagnoosit ja sitten saanut sen koneen. Se on niin kuin tässä meidän niin kuin ilmeisesti kansakunnassa semmoinen, että leuka on sillä tavalla ilmeisesti, joka vaikuttaa siihen rakenteeseen. Mä en lääkäri, mutta jotenkin tällainen selitti sitä. Voin kurkata. Niin, just sä näet lääkäri, mutta voin vilkaista. Kyllä, että mä voin vilkaista sun suuhun, katsotaan, että mitä siltä näkyy, että heiluuko se kitallakin. Mutta joo, joka tapauksessa sitä vaan, että toi on, se kannattaa tsekkaa, jos on uniapnea tai sitten jos muuten vaan ei pysty nukkumaan tai muita syitä, niin siihen pitää kiinnittää, koska siis se elämä muuttuu ihan täysin. Kyllä. Värit palautuu ainakin mulla niin kuin elämään ihan, se on ihan hullua, kun on pirteä. Joo. Se oli kyllä mulle sellainen, että mä kävin kyllä niin puolivaloilla siis niin pitkään. Mutta jotenkin sitä aina vaan sit kasasi itsensä ja teki asioita. Mutta en mä sit jaksanut kauheasti enää sen työpäivän jälkeen. Ja sitten kun esimerkiksi Emine perustettiin 2012, niin mä monta vuotta tein niinku 2 yritystä johdin yhtä aikaa. Ja tein hirveän pitkiä työpäiviä. Siis yhdessä vaiheessa mä tein siis 16-tuntisia työpäiviä. No siinä ei paljon jää elämään muulle. Ei siinä paljon jää elämään muulle, mutta kun sä kysyt, että miten on kaiken saanut aikaiseksi, niin siellä silloin, joo. Lapio kädessä. Onko tuo työnarkomaniaa? En mä tiedä. Kai se sitten, voihan... Siis mä oon nimittäin alkaa itse epäilemään, että onko mulla tuli yhtenä päivänä sellainen fiilis, kun mä en ole ikinä miettinyt sitä mun elämässäni aikaisemmin. Mulla tuli vaan, kun mä ajoin autolla, sitten mietin vaan, että onko mä niinku työnarkkari? Sitten mä ajattelin, en mä varmaan oo. Sitten mä miettinyt lisää sitä, sitten mä kysyin vaimoltakin, sitten sekin, että sitten me oltiin molemmat, kun me alettiin miettimään, että ollaanko me muuten molemmat itse asiassa, koska eihän me tehdä mitään muuta kuin töitä koko ajan. Meillä ei ole mitään elämää muuta kuin vaan duunit. Ja se on näin ollut niin pitkään kuin muistan. Toi on hyvä kysymys ja hyvä toteamus myös. Mä jäin oikein funtsiin sitä nyt tässä, että siis kyllähän mä niin kuin osaan myös laiskotella, elbailla ihan siis kympillä. Mutta sekin menee vähän duunista sillä tavalla, että kun sä alat, niin sitten se on suoritus sekin. Joo. Ainakin itsellä on sillä, että sitten kun mä mukaan laiskottelen, niin se on suoritus. Joo. Että silleen niin kuin selvä, mukana ollaan ja nyt sitten se on niinku sairaan, niinku ihan, se ei näe oikeastaan laiskottelua. Se. Voisiko se olla sitten enemmän sellaista, että se ei ole niinku työnarkomania, vai ehkä se on vaan sellaista niinku suorittamisnarkomania, koska sitten mä ehkä niinku sitäkin, koska mun mies aina sanoo, että eikö se voi esimerkiksi vaan katsoa telkkaa ilman, että sä et tee jotain. Mä ei niinku missään tapauksessa, että mulla on niinku multitasking. No äläpä nyt vitsailla. Kukaan nyt telkkaria kattelee. Että tavallaan niinku, että mulla on aina jotain siinä, mä kudon tai mitä tahansa niinku, mulla voi olla, tai sit mä voi olla, että mä katson sitä telkkaria jotain leffaa hänen kanssaan, sit mä kudon tässä ja sit mulla on peli puhelimessa päällä, sit kun siinä on, pelissä on mainos, niin sit mä kudon ja sit mä pelaan sitä välillä, katon telkkaa ja sit mä taas vaihdan niihin kutimiin, että se on niinku tavallaan... Onko sulla ADHD? Tää onkin lääkärin vastaus. Tehkää nämä yritys ja erehdys, vaan tää on valelääkäri podcasti. Joo. No mulla on nimittäin se, mitä diagnoosta myös, mä voin sanoa, että siihen auttaa ne lääkärit ihan hullusti. Toi on mitä kuulostaa stimulanttitouhulta. Ja siis mä oon sitä epäillyt myöskin, mutta mulla ei ole sitä silleen mitenkään tarve tavallaan käydä diagnosoiduttamassa.
Mullakaan ei ollut, mutta sitten mun vaimo pakotti sinnekin. Ja sitten mä sain lääkkeet, mutta se olikin tosi Joo. hyvä idea. Mutta mä pitkään että ei jaksa. Joo. Mihin minä nyt niitä? Ja Niin. jumalauta, se oli kyllä hyvä homma. Niinkö? Joo, suosittelen. Okei. Lääkärin vastaanotolle. Joo, Joo, täällä, jos mä voisin diagnosoida tässä määrän, niin mä Niin. kirjoittelin sulle tästä kaikenlaisia Joo, ja käyt siis- hakemassa ne sitten lähimmästä apteekista sitten Siis myöhemmin. pakko tuohon nyt tarttua, koska siis mullehan on siis yksi lääkäri aikanaan, meillä on mökki Suonenjoella, niin Suonenjoen terveyskeskuksessa sanonut, että kun mä olin siis diagnosoinut itse näärännäpyn silmään ja olin hakemassa siihen jotain salvaa ja sitten hän oli vähän sellainen ärtynyt tällaisesta itsediagnosoinnista ja sitten hän Joo. totesi, että niin, että tulit tänne sitten vaan sen takia, kun toi reseptimääräämisoikeus puuttuu. Ja mä olisin, no kyllä. Mä olisin, no voit Hyvin arvottu. joo, että voit diagnosoida. Sitten hän sitä aikansa siinä tutkija sanoi, että joo, näärännäpömästä. Voit, että nyt sitten Oi, reseptiä. kylläpä. Joo, niin tavallaan siis, koska minä myös olen ihan pätevöitynyt, Tohtori Toloset. televisiopätevöitynyt tohtori, Niin. mutta mulla puuttuu se reseptimääräämisoikeus. Et säkin voit niinku vilkasta. Kyllä, Joo. joo ilman muuta ja kuule, olen vilkassutkin. Mä muuten on huomannut semmoisen myös tuohon niinku, työnarkomanian hommaan, niin siis että BookBeatista ei löytynyt yhtäkään kirjaa teemasta. Ei olekaan. Eikö aika jännä? Joo. Voisi kuvitella, että työnarkomaanit saattaisi kirjoittaa niistä kirjoja, mutta musta Joo. tuntuu, että kauhean moni ei tiedä niistä, että Me, niillä me on. ollaan kielteisiä. Me ollaan niinku, Ja, sit, Niin. ja toikin voi olla positiivinen asia, että jos sen oikein kanavoi elämässä. Että jotenkin mä niinku itse ajattelen sitä, että aina se löytää kohteen se intohimoisen ihmisen arjessa. Tämä, Se, että joo. oli se sitten työ, että jos mä niinku mietin itseäni, niin kyllä mä oon aina suhtautunut tosi intohimolla niihin asioihin, mihin mä oon lähtenyt Joo. mukaan. Oli se sitten työ tai joskus lentopallo tai whatever, mutta joku, minkä mä oon päättänyt, että mä haluan onnistua Joo. tässä. Niin Ja toi on muuten hyvä pointti. Siis itse asiassa se on muuten jännä, että sillähän on muuten tämmöinen niin kuin negatiivinen konnotaatio sillä, että on niin vaikka työnarkomaani. Tässä on narkkarihan itsessään. Sehän on Sehän positiivinen. yleisesti ottaen, se osaa nauttia elämästä. Että se mikä on narkomaanin ja huumeiden huvikäyttäjän ero on, että toisella on rahaa ja toisella ei. Mutta joo. onko työnarkomaanilla ja vaan narkomaani, mikä se, no niin, toisella on työ toisella. Niin, toisella on työ toisella. Mutta se, että tavallaan eihän se ole oikeastaan negatiivista välttämättä. Jos itse tykkää sitä hommasta ja mun elämä on kivaa, näin, niin eikö se ole ihan hyvä positiivisia asioita. Hei, kun säkin yrität ja erehdyt välillä, niin Suomen Yrittäjän kanssa sekin on mukavempaa. Nimittäin Suomen Yrittäjät parantaa yrittäjän asemaa ja yrittämisen olosuhteita. Ja eikö se ole sillä tavalla, että niillä on myös lakineuvonta? Joo, todellakin. Jäsenille ja Suomen Yrittäjät tarjoaa ilmasta lakineuvontaa. Ja sitten sen lisäksi Suomen Yrittäjät on Suomen suurin yrittäjäyhteisö. Sieltä löytyy kumppaneita, sparrausta, vertaistukea ja yrittäjyyden matkalle. Eli voisiko sanoa näin, että fiksu yrittäjä kuuluu Suomen yrittäjiin? Todellakin. Liity säkin. Yes. Ja siis tavallaan tuossa sen takia mä sanoisin, että mä en ole varma, haluanko mä laittaa siihen sitä niinku työetuliitettä, vaan ehkä... Ihan vaan narkomaani. Okei, selvä. Harva haluaa mennä tuohon suuntaan, Niin, mutta toisaalta saatteko ennakkoluulot, että mä oon tyyppi. Hei, minä olen narkomaani. Ei vaan Siis työ, mutta en halua, se on suluissa. Niin, enemmän niinku suorittamiseen, koska silloin mä niinku tunnistan sen just esimerkiksi tähän harrastamiseen, koska Joo. mullahan on niinku just tällaisia, että mä harrastan aika paljon kaikkea itseilmaisuun liittyvää, on koko elämäni harrastanut ja jos mä esimerkiksi maalaan tauluja, niin mun on pakko maalata saman tien vaikka 20. Tai jos mä kudon villasukkia, niin mun on pakko tehdä heti 50 paria. Kompulsiivinen. Joo, siis ja sitten nyt mulla on ollut tällainen niin kuin villaneulekausi ja jos mä teen vaikka villatakin, niin mun pakko tehdä heti 5. Et tavallaan niinku että sitten kun mä löydän sen jonkun, että mä nautin tästä ja tästä tulee hyvä fiilis ja tykkään tästä, niin kuin tästä aikaansaamisen tunteesta. Niin hyperfiksaatio. Sit just joo, niin. ADHD. Mulla on tuo ihan sama ongelma. Ja siis täytyy sanoa, että vaikka mä en ole kutoja-ihmisiä, mutta mä näin, onko se Novira, kun se on se, joka tekee näitä... Eikö se Novira vai Novita? Novita. Joo. Ja kun ne teki Fatserin kanssa yhteistyössä semmoisen kirjasen, missä oli näitä erilaisia niinku, tämmöisiä suklaa-aiheisia, että kettukarkki, suklaa sun muuta. Joo. No tällainen lihava poikahan heti suoraan, että on karkkia ja tekemistä, niin se kuulostaa hauskalta. Joo. Ja mä aloin siinä katsoa, että on tosi hienoja. Ja sitten mä aloin miettiä, että perkele, pitäisikö sitä alkaa kuulla itsekin kutoamishommia. Siis että mä en ole ikinä virkannut, tai oohan koulussa mulla on ampeloija kortti, mutta Tässä tulee käymään niin, että sitten sä ostat ne ja sitten Maria todennäköisesti toteuttaa. Mulle kävi niin, koska mähän on siis, mun mies oli sanonut, että mä haluaisin opetella kutoon ja tehdä itse villapaidan. Ja sitten mä ajattelin, no vitsi, että ostetaan kutimet himaan ja
Sitten, virkkuukoukku. Ei. Kato, virkkuukoukku. Siis... Ootte aika syvällä ilmeisesti tuossa bisneksessä. Ei, nyt ei ole ollenkaan, kun menee ihan lajitsekaan. Joo, nyt kun kutimme maalikko on paikalla täällä. Ei, se oli virkkuukoukku. Ne Se oli siis, tikuut. se halusi virkkuukoukkuun. Se oli kattonut jonkun videon jostain ja sitten mä ajattelin, no opetellaan tekemään eka joku tämmönen peitto tai joku, että niinku Ihan Tuommoista pienestä pienestä lähdetään virkataan. Miten jos vaikka joku... tehdään auton suojapressu Joo. tai talon uusi katto, Joo. tähän virkataan sellainen Go kasaan. big or go Joo. home. Joo, just No näin. sit se Me meni tarvitaan sille- 3 konttia köyttä. Joo. No me mentiin paikalliseen, oliko just Olipa joku vastaus hamsterityyliin ja sieltä kato noita ja virkkuukoukut käteen. Ja sitten se loppujen lopuksi meni niin, että minä virkkasin sen peiton. Ja, mutta se oli kyllä vähän obsessio sit siihen. Niin. Niin kuin, että Tuliko sitä hyvä peitto? Mä en ole ikinä nähnyt sitä. Ja aika pitkään me ollaan tunnettu toisena. Et ikinä muuten esitellyt sitä peittoa. Tuoppa ensi kerralla tänne studiolle, niin katsellaan yhdessä sitä en peittoa. mä kehtaa. Mutta mä voin ottaa kuvan siitä. Mulla tuli yhtenä vuotena semmoinen fiilis, että mä haluan kesäkanoja. Ja sitten mä Mitä niille rakensin... tapahtuu talvella? Syödään. No ei, me ei syöty niitä. Me itse asiassa tehtiin sillä tavalla, mä rakensin semmoisen chicken coopin, mikä Joo. se on, kanala. Joo. Onko se kanala? No, Siis semmoinen, todetaan tiedätkö, näin. se missä Joo. ne asuu ja sitten mä tein semmoisen hienon pihan niille ja tälleen. Joo. Ihan ilman mitään mittaa, ihan silmämääräisesti kuule kattelin, että noin se laitetaan ja rakentelin sen siihen ja sitten haettiin kanoja sinne ja ne oli koko kesä, se oli tosi hauskaa hommaa. Sai Joo. koko ajan tuoreita munia. Joo. Me vietiin sitten myöhemmin ne takaisin sinne ja meillä oli myös yksi kukko ja se kukko oli aivan sairas tapaus. Se oli niinku, siis sen kanssa sai niinku myllätä. Oli hirveä homma. Mutta joo, se oli tämmönen niinku yhden Niin kesän kun mietin, fiksaatio. että Ja miten sä mylläät kukon kanssa. se on aika helppoa. Kato, kukkohan pistää vastaan. Kun se oli se päivä, milloin meidän piti lähteä viemään niitä kanoja takaisin. Ne rouvat oli helppo saada kiinni, Joo. koska nehän on vaan sille, että okei, mä tuun pahvilaatikkoon. Ja se oli tosi easyä. Mutta se kukko, se nimi oli Osama Bin Laden, eli Osku. Se oli silleen, että Osku oli silleen, se eyeballasi heti suoraan, hetkinen. Nyt muuten rouvien määrä vähenee ja tossa on auto, mihinkä ne on mennyt. Ei hyvä homma. En tuu mukaan. häpeä. Kiitos, mä jään tänne. Ja sitten mä et muuta jään tänne. Ja sitten mä otan kyytiin, varmaan sä lähdet messiin. En tuu ja alkoi potkimaan. Ja sitten juoksi pakoon. Ja sitten mä juoksen sen kanssa perässä. Mun äiti oli sen mukana, sillä oli harja. Ja me yritetään niinku piirittää sitä kukkoa. Ja se kukka vaan painaa sille aivan täysillä. Me juostaan siellä, me annetaan nauraa, kun se on niin absurdi tilanne, kun ne kaikki kanat on siinä autossa, kotkottaa, ne pahvilaatikot heiluu siellä. Ja tää kukko niin rääkyy, yrittää potkia, juoksee pakoon. Ja kunnes me jossain kohtaa, muistaakseni mä vaan niinku hyppäsin sen päälle. Mä ajattelin semmoisen niinku tavallaan nurkkaan. Se oli niin tyhmä se kukko. Se meni takaisin sinne chicken coopiin. Eihän se sieltä pääse pois, kun me laitettiin ovi kiinni. Ja sitten me siitä niinku jahdataan ja hyppäsin sen päälle siitä ja hirvittävä riehuminen. Ja äidille huudat äkkiä se laatikko siihen ja kaveri sisään ja teipillä kiinni. Ja siis se niinku, mä yskyin niin paljon siellä sen pahvilaatikossa, kun lähdettiin ajamaan, niin pelotti jossain kohtaa, että pääseekö se perkele vapaaksi sieltä. Että sun pää nousee Aattele, sieltä. Oikeesti kun mä ajan moottoritiellä, hyökkäys. ja sitten mulla on se 5 kanaa ja 1 kukko, kaikki omissa pahvilaatikossa. Sitten alkaa kuulua semmoinen niinku, se kuulosti ihan siltä, että se on saanut nyt, siis se on saanut niinku tyyliin sen niinku jonkun reijän tehtyä siis. Se oli niin väkivaltainen. No, kato, Osama Bin Laden. Niin saakeli vaan, että ei helvetti, että mennäänkö tulla ulos sitä? Mä ajan autoa, mä sanon äidille, että nyt katso tarkasti, että se ei tule. Jos se tulee sieltä, niin et päästä tänne, koska nyt me ollaan ajamassa lujaa. Jumalista. Sitten päästiin sinne takaisin sinne kukkomestaan tai kanalaan, mistä me niitä haettiinkin. Ne oli ihan ihmeessä, että aina on vielä hengissä ja näin pulskia. No totta kai, kun me ruokittiin ihan hulluna niitä. Ja sitten mä aloin katsomaan, että mitäs muuta teillä on myynnissä. Teillä on viiriäisiä ja ankkoja. No hei kuule, mäpä tuun ensi vuonna hakemaan näitä viiriäisiä ja pari ankkaa. Nämähän näyttää hauskalta. Mutta onneksi mä unohdin sen koko homma sitten sen talven aikana. Nyt mä taas muistan sen. Niin. Mun täytyy vaan, me tuhottiin se chicken coopit, sitten se varmaan tehdään uusiksi. Miksi te tuhosit? Vai hajosko se tässä myllätessä? Se oli sen verran hyvin rakennettu, kato, kun itse rakentaa. Niin kuin itse tein. Ne ei muuten ihan pienestä hajoa ne hommat. Mun faija vetäisi sen alas. Minkähän takia se muuten veti sen alas? Okei, nyt Tosta mun on täytyy pakko muuten vetää joskus tää kysyä. kanavasta tähän. Takaisin bisnekseen. Missä me oltikaan puhumassa? Back on track. Tää oli tämmönen niinku siirtymä niinku yrittäjyydestä, unettomuudesta, työnarkomaniaan ja oikeasti aika hyvä keskustelu. Me pitää palata tuohon vielä ehkä. Mutta olisi kiva päästä jutteleen siitä, että kun sulla on pitkä tausta sieltä niinku tarinallisen niinku työnantajan mielikuvan rakentamista ja muuta, niin avaa suoraan, että mitä suomalaiset, tai ylipäänsä, ei tarvitse olla itse asiassa suomalaista, ei nosteta Suomeen nyt tikun nokkaa. Mitä yritykset tekee väärin niinku employer brandingissä?
mä voisin vielä laajentaa tämän sillä tavalla, että yritykset tekee väärin siis markkinoinnissa ja viestinnässä yleisesti ottaen, koska se ei ole pelkästään nyt se EB. Se, totta kai se näkyy siinä EB:ssä myös, mutta se suurin virhe on se, että yritysten kaikki markkinointi ja viestintä on tosi minälähtöistä. Siis ja nyt tarkoitan niin kuin, että yrityksen näkökulmasta, että me ollaan äänessä silloin, kun meillä on itsellä joku tarve, kun me halutaan myydä, kun me halutaan ihmisiä meidän tapahtumiin, kun me halutaan liidejä, kun me halutaan sähköpostilistalle nimiä, kun meillä on rekrytarve, niin me ollaan niin kuin silloin äänessä. Ja ne viestit on aina sellaisia, niin kuin, että me olemme sitä ja tätä ja me tarvitsemme tätä ja me haluamme ja osta meiltä nyt. Et ne on tavallaan niin kuin tosi yrityksen omasta tarpeesta lähtöisin. No mikä on tosi hyvä brändi, mikä tekee taas niin kuin maailmalla älyttömän hienosti. Se on mitä sä kattelet ja kerrot, että tossa on kuulkaa semmoinen, ottakaapa mallia. No musta yksi tosi hyvä on esimerkiksi Patagonia, koska niillä se perustuu se koko niiden tavallaan tarina tietylle missiolle, tietylle arvoille ja se on niin kuin läpikotaisin siitä yritysmarkkinoinnista myös tavallaan niin kuin, että se on tosi tämmöinen niin kuin yhteisölähtöinen tapa. Entäs Duolingo? En ole perehtynyt yhtään. Duolingo on ihan huikea se niiden setti. Siis minkä takia ne on kasvanut niin suureksi, niin on se tavallaan se, minkälaisen jutun ne on luonut. No nyt se tekoäly niin kuin viestintä johti siihen, että ne menetti paljon niin kuin seuraajia ja niin kuin subscribereita, mutta tai siis asiakkaita, mutta subscribereita. No kun se on, subscribea se niiden kuukausittainen, opit kieliä. Tangman. Joo. Mutta sitten se, että siis, et sit se heijastuu siinä employer branding puolella tosiaan sit siihen, että ensinnäkin niin kuin viimeksi taisi olla eilen, kun kuulin yhdeltä asiakkaalta, että todennäköisesti kun me aiotaan nyt rekrytoida, niin ei me sit varmaan tehdä tätä EB:täkään. Joo. Ja se on ollut siis niin kuin kautta aikojen näin, että jos meidän ei, että se nähdään tosi vahvasti sellaisena, että jos meillä ei ole nyt tarve, niin sitten tämmöistä ei kannata tehdä. Okei. Ja sitten kun tehdään, niin tavallaan se viesti on hyvin sellaista, keskittyy siihen, niin kuin, että mitä me ollaan, että kuinka ihmeellisiä ja hienoja me ollaan. Mutta faktahan on se, että niin kuin, ketä kiinnostaa? Niin. Aika harva. Niin. Että jos oikeasti miettii, niin kuin, että semmoista tyypillistä markkinointiviestiä tai yrityksen viestintää, niin sehän on käytännössä katsoen semmoista, niin kuin, mitä mä kutsun miimimarkkinoinniksi, että nostetaan niin kuin itteensä siihen tikunokkaan ja sitten ajatellaan, että kaikki ihmiset ovat kiinnostuneita tästä asiasta ja meistä ja haluavat kuulla ja lukea tämän. Tästä on vuosia aikaa, siis valehtelematta ainakin 10 vuotta aikaa, kun meillä oli yksi pörssifirma asiakkaana ja heidän talousjohtaja oli sitten ollut tämä mun niinku yhteyshenkilö tässä yhteistyössä. Ja sitten sitä yhteistyötä oli kestänyt siihen mennessä jo aika pitkään ja meillä oli niinku kuukausilaskutusmalli. Ja oli 3. kuukausi, kun lasku ei maksettu ja mä olin sitten lähettänyt jo niin kuin sähköposteja ja muuta tälle ihmiselle ja yrittänyt soittaa. Missä mun rahat on? Cannonballs. Joo, kukaan ei lähettänyt Cannonballsin paikalle ja muuta. Niin. Kukaan ei niin kuin, tai siis ei niin kuin vaan, ja siellä ei ollut mitään siis out of office, ei mitään tällaista siis. Ja sitten mä tunsin tämän yrityksen toimitusjohtaja ja sitten yhtenä päivänä sitten totesin, että mun on nyt pakko ottaa häneen yhteyttä, että tämän asian kanssa ja sitten hän sanoi mulle, että joo, kato, kun tämä henkilö on vaihtanut työpaikkaa jo 4 kuukautta sitten. Ei. Ja mä olin niin, että okei. Eli missään kohtaa ei tullut mieleen esimerkiksi ilmoittaa meille tai niin kuin
että teillä sisäisesti vaikka jonkun ottaa koppi näistä asioista tai mitään niin kuin tällaista, että miten voi olla, että pörssiyhtiöissä tavallaan, tai ylipäätään missä yrityksessä, varsinkin pörssiyhtiöissä, että sitten niin kuin, että laskutuksella on joku tämmöinen niin kuin kanava, joka on niin kuin yhdestä ihmisestä kiinni. Ja talousjohtaja siellä. Mutta sitten tämä, mikä niin kuin oli mun mielestä tämä käänteentekevä asia tässä oli, että hän sanoi mulle, että etkö sinä Susanna ole nähnyt meidän tiedotetta tästä asiasta. Sitten hän lähetti mulle sähköpostilla heidän mediatiedotteen tästä talousjohtajan lähdöstä. Tietysti tälleen niin kuin kilttinä tyttönä ja ihmisenä, joka haluaa aina, niin että kaikki ei halua tuottaa pettymyksiä kellekään, niin mun ensimmäinen reaktio oli se, että kauheeta. Haista sinä vittu. Ei, se ei ollut mun eka reaktio, se oli sitten se toka. Mä oon kanssa kilti pieni tyttö, mutta mulla on tuo mun reaktio. Joo, se ei ollut mun eka. Mun eka reaktio oli se, että mä ajattelin, että mä olen nyt tuottanut pettymyksen, kun mä en ole lukenut tätä tiedotetta, että mä en ole nähnyt sitä. Mutta sitten mä rupesin kelaa ja ajattelin, että ei helkkari sentää, että jos mä käyttäisin aikaa siihen, että mä seuraan joka ikisen meidän yrityksen mediatiedotteita ja uutisia, niin ei olisi kuulkaa tätä toimialaa kehitetty koskaan. Jep. Että se ei ole itse asiassa mun tehtävä. Että miksi mun pitäisi olla niin kiinnostunut näistä yrityksistä, että mä käyttäisin kaiken mun ajan siihen, kun se ei ole mun ainut yritys eikä ainut asiakas. Ja tällaisessa asiassa niin kuin kyllä nyt tavallaan joillakin muillakin niin kuin velvoitteita. Tämä oli mulle se, missä mä niin kuin havahduin siihen, että ei me olla automaattisesti edes siinä tilanteessa, että yritys on asiakkaani tai tämä yritys on työnantajani tai minä olen tämän yrityksen asiakas, niin ei me olla automaattisesti kiinnostuttu sen yrityksen kaikista asioista niin, että me kiinnitettäisiin huomioon ihan jokaiseen viestiin, mitä sieltä lähtee. Niin, ja sitä paitsi, mitä sitten vaikka olisitkin lukenut sen? So what? Lasku pitää silti maksaa, jos sopimus on olemassa. Kyllä, että hienoa, että teillä on tiedote sitä asiasta, mutta miksi te ette maksa teidän laskua? Joo, no sekin vielä kyllä. Upeeta. Tosi hyvä, että päästä eroon tuommoista jätkästä, että näin, mutta lasku pitäisi silti maksaa. että niin kuin hei, jaksuhalit. Niin. Tätäkin jaksoa sponsoroi Kasvu Open. Se on Suomen suurin voittoa tavoittelematon yhteiskunnallinen toimija kasvua tavoitteleville yrityksille. Ja eikö se ole niin, että ne, jotka siihen osallistuu, niin tämä on niille täysin maksutonta? Kyllä, ja nämä, jotka valkataan mukaan, niin tulee saamaan sparrausvuoden aikana tukea ja apua Suomen johtavilta asiantuntijoilta just sinne omaan kasvutarpeeseen. Ja siellä on yli 1600 vapaaehtoistyötä tekevää liiketoiminnan huippuosaajaa sparraajana. Ja itse asiassa pitää vielä mainita, että yli 94% Kasvu Openin osallistujista kokee ajallisen investoinnin kannattavaksi. Eli jos sä menet kasvuopen.co-sivuille, niin sieltähän pystyy nyt sitten hakemaan tähän heidän uuteen kasvupolkuun mukaan. Kyllä, hae säkin. Sitten mulle kirkasti just tämän tarinankerronnan tai sen tieteen siellä tarinankerronnan takana. Olen käyttänyt tuota esimerkkiä tosi paljon, koska siis tarinankerrontahan perustuu tieteeseen siihen, että miten meidän aivot toimii. Ja tämä on niinku tosi tärkeä asia kaikille yrityksille ymmärtää niille ihmisille niissä yrityksissä, jotka siitä viestinnästä ja markkinoinnista on tekemisissä. Että siis ihmisen aivot on rakennettu sillä tavalla, että me kiinnitämme huomiota vain asioihin, jotka koskettavat meitä. Joko ne koskettavat meitä sen takia, että ne auttavat meitä selviytymään tiukoista paikoista tai selviytymään vaaratilanteista, tai ne koskettavat meitä siksi, että se asia on jollain tavalla hyvin ajankohtainen meille. Esimerkiksi, että etsimme juuri matkaa tai mietin, mihin me lähdetään matkalle ja sitten sen takia sellaiset viestit kiinnittää meidän huomioon, jossa on vaikka jotain niin kuin ihmisten matkailukokemuksia tai moni naishenkilö, joka on ollut raskaana tai on raskaana, yhtäkkiä huomaa, että miten kaikki ihmiset mun ympärillä on raskaana. Joo, koska sä kiinnität huomioon, kun se on sulle ajankohtainen asia. Haluat löytää keltaisia kuplavolkkareita, niin löytämään niin sä niitä. näet niitä koko ajan, Joo. kyllä. Tai Instagramin quotet, jotka tää puhuu mun kieltä. Albert Einstein on sanonut tämänkin. Joo, just niin. Ja se johtuu siitä, että meidän aivoissa siellä niinku tiedostamattomalla tasolla, niin meidän aivot toimii sillä tavalla, että ne blokkaa koko ajan. Ne pokailee kaikkea. Ne blokkaa koko ajan sitä informaatiotulvaa, sitä sähkötystä, mitä niinku tulee meidän eteen. Ja ne auttaa niinku sitä meidän tietoista ymmärrystä kiinnittämään huomiota vain niihin asioihin, jotka on meille olennaisia ja tärkeitä. Se on totta. Ja silloin, jos yritys viestii tai kun lähtökohtaisesti
oikeastaan kaikki yritykset maailmalla tuppaavat viestimään niin, että viestimme vain silloin, kun se on meille ajankohtaista ja tarpeellista, ja viestimme vain niistä asioista, jotka ovat meille tärkeitä ja meidän mielestä kiinnostavia, ja meidän viestit itsessään on kirjoitettu tai tuotettu tavalla, jotka on meidän mielestä kiinnostavia. Ja se yleisö unohtuu. Se yleisö unohtuu ihan kokonaan. No siis ja silloin tavallaan ulkopuolista ihmistä niin kuin ei voisi vittu kiinnostaa pätkää. Äärettömän hyvä pointti. Miten Patagonia on sitten viesti? Koska mä tiedän vaan Patagoniasta sen, että heti kun sä perustit itse asiassa hedge fundin, niin sit sun täytyy hankkia Patagonia-vesti. Tai sit jos sä oot muuten vaan siis financing puolella töissä, niin Patagonia-vesti pitää hankkia. Niin miten ne niin sitten muuten viestii? No siis Patagonia... Niillähän ei mitään muuta kuin vaan ne vestit, ne liivit. Siis Patagonian... Nyt jos mä mietin niinku sitä, 6 foot tall, blue eyes, Patagonia vesti. Joo, sininen. Niin. Joo. Tai semmoinen, ei sininen finanssialalla, koska sininen se on harmaa. Ei sininen, koska se on luottamusta. Se on luottamusta niin. Ja turvallisuutta. Sininen kravatti ja harmaa Patagonia vesti. Joo. Patagonian... Viestit perustuu kaikki siihen, niin kuin, tavallaan siihen heidän missioon, jota en nyt muista ulkoa, mutta siis liittyy tähän... niin hyvin on viesti, että mutta se johtuu tehdään rahaa, sehän se missio se johtuu oikeastaan siitä se Patagonia, siis nehän, mä en ole itse kiinnostunut, mä en niin kuin identifioidu itse Patagonia-ihmiseksi. Niin mä en sillä lailla tavallaan... Mutta sulla ei hedge fundia itse perustettu vielä. Ei. Niin, siitä se johtuu. Joo. No mutta kuitenkin niin tavallaan tämä oli sitten se yrityksen liiketoiminta mitä tahansa, niin se lähtökohta on siitä, että teet sä sidosryhmäviestintää, teet sä asiakasviestintää, markkinointia, teet sä työntekijöiden tai työnhakijoiden suuntaan sitä viestintää ja markkinointia, niin sun pitäisi aina kääntää se viesti niin, että what's in it for them. Kyllä. Koska ei niitä kiinnosta pätkän vertaa. Mutta siis teoria on helppo, mutta se käytäntö on hankala. Siis se, että koska tässähän on semmoinen, kun ei näe metsää puilta juttu, että kun on liian lähellä sitä omaa hommaa, niin on tosi vaikea sanoa, että mitä muuten tämä itse asiassa edes onkaan muille tätä asiaa. Niin miten autetaan pääsemään kauemmaksi omasta bisneksestä näkemään sen, että mistä oikeasti pitäisi puhua. Niin nähdään mettää. Pitäisi olla kiinnostunut niistä ulkopuolella olevista ihmisistä. Ja esimerkiksi mä oon tosi monelle asiakkaalle sanonut, että teidän ei edes tarvitse teettää mitään järjetöntä tutkimusta tästä asiasta, kun joka ikisen työnhakijan kanssa, ketä tapaatte tai kenen kanssa juttelette puhelimessa, niin kysykää niiltä. Niiden kokemuksia, näkemyksiä, fiilareita markkinoista, mikä on tärkeää, miksi ne hakee töitä just nyt, minkälainen elämäntilanne niillä on, mikä on saanut ne ajamaan niin kuin vaihtoon, mitä ne haluaa seuraavaksi tehdä. Ja niin kuin rekisteröikää nämä muutakin kuin sitä päätöstä varten, että siirtyykö tämä ihminen tässä prosessissa eteenpäin vai ei. Et eihän se vaadi, niinku, mutta et tavallaan kun me tuijotetaan sitä maailmaa niin sieltä omasta ytimestä ja ajatellaan kaikesta silleen, että niinku, et mitä tämä tarkoittaa meille ja miten me voidaan itse tästä hyötyä, siis sosiaalinen mediahan on tässä ihan valtavan upea, siis tässä asiassa upea keksintö, koska jokainen meistä voi mennä sinne someen ja alkaa niin kuin etsiä, että kuka se meidän kohdeyleisö on, minkälaista viestintää ja markkinointia me tehdäänkin. Seuraa tämän tyyppisiä ihmisiä ja seuraamaan, että mistä ne postaa, miten ne niin kuin keskustelee, kommentoi, niin mikä niitä kiinnostaa, miten ne niin kuin katsoo maailmaa. Ja että ei se ole mitään rakettitiedettä siis sinällään, mutta et siinä on ytimessä vaan sen, että sun pitäisi olla kiinnostunut siitä ihmisestä, johon sä haluat vaikuttaa. Ja en tiedä mikä siinä on, että sitten jotenkin se unohtuu se aina välillä se ajatus, että kun on yritys, niin sitä ajatellaan, että pitää puhua sitten semmoisella yrityskielellä. Sitten kuitenkin loppukädessä ostamisessa ja myynnissä ja markkinoinnissa on kyse ihmisistä ja ihmisille tehtävästä työstä. Joku megatrendi taisi jossain olla niinku vilpittömyys, aitous, sillä niinku okei. Mutta sitten se loistaa poissaolollansa kuitenkin aika monessa yhteydessä. Ja tämä on muuten hyvä, koska mä oon tosi monta kertaa sanonut myös näille asiakkaiden markkinointi- ja brändi-ihmisille, että hei, että minkälaista sisältöä sä itse tykkäät somessa seurata. Että seuraat sä monia yritysten, ja tosi moni sanoo just, että ei, että mä tykkään tällaisesta, ihana kun on niin autenttista ja tää on niin tällaista. Mä no minkä takia kun sä laitat sen yrityshatun päälle, niin sit sä syötät ihan sellaista kuraa, mitä sä et itsekään yksityisihmisenä. Ne pelkää sitä, että tulee reaktio. Reaktiot on hyviä. Niinhän se on, mutta ne pelkää, että sieltä tulee joku, joka sanoo, että on perseestä.
Ryanairin viestintä TikTokissa on ihan loistavaa. Vitsi mä tykkään ihan hulluna. Joo. Masku on alkanut tekemään ihan loistavaa TikTok-kamaa myös. Ja niin kuin, siellä on joku niin kuin hiffannut näissä firmoissa, että hetkinen, että tämmöinen niin kuin aito, hauska viestintä on se, mikä toimii. Ja se on mun mielestä jännä siis, että mitä sä pelkäät, että jos sä oot sen yrityksen viestinnästä vastaava, niin kuka siinä yrityksessä sit pitäisi paremmin tietää siitä asiasta kuin sä? Et jos sä et uskalla sit haastaa sun pomoa tai jotain toimaria tai jotain muuta linjakaveria siinä, että kyllä näin nyt tehdään, niin kuin what the fuck? Niin, siis mä oon sitä mieltä, että kun tää on probleema just tässä, että se varmaan se brändityyppi haluaisikin omassa niin kuin villissä maailmassa se tehdä. Mä tiedän, meillä on ollut muutamia asiakkuuksia, missä just on pörssiyritykset ja siellä ne tyypit, ne sanoo niin kuin näin niin kuin kahden kesken, että todellakin haluttaisiin tehdä. Mutta kun sitten sulla on se ylempi johto siellä, toimarit sun muuta, ja sitten ne ei halua, että sieltä tulee niinku mitään negatiivista, koska sitten he näyttää taas pahalta ja sitten toimieliminen saa fudut, koska sitten hallitus on sille, että mitäs paskaa täällä pyörii. Siinä se pitää lähteä sitten ihan ylhäältä, että se niinku hallitus on sillä, että hei, nyt laitetaan semmoista, että saadaan olla korvat punaisena joka ikinen viikko. Niin sitten toimitusjohtaja uskaltaa olla se, että no niin, tehkääpä semmoista, että saa hävetä ihan helvetisti. Ja tähän hankitaan PR-toimisto, koska nyt alkaa tulemaan paskaa. Ja sitten brändityypit on, että jes, vihdoin viimein me saadaan olla hulluja ja aletaan haukkua meidän asiakkaita niin kuin Ryanairi. Ja sitten itse asiassa tuleekin niin, että ne saa ihan hullusti lisäasiakkuuksia, koska sitten nyt alkaa olemaan tunnelmaa siinä hommassa. Mutta jos niin kun hallitus pelkää sitä, siinä on liian geezer-porukka, jotka ei ole enää tässä maailmassa mukana. Toimari, jolla ei ole näkemystä. Case Kela. Ai, että ei halua nimetä ketään. En mä nimennytkään, mä sanoin Kelaa. Siellä on paljon päättäjiä. Niin sitten se johtaa sitten semmoiseen tilanteeseen, missä kukaan ei uskalla tehdä mitään, koska ei kukaan halua saada foodui. Nyt on semmoista työmarkkinaa, että kun tonne pääset noihin työmarkkinoihin, niin sitten siellähän saat olla. Että. Mutta tavallaan tästäkin se, että jos me puhutaan autenttisesta viestistä, sellaisesta, mikä vaikuttaa siihen ihmiseen, johon me halutaan vaikuttaa, on se talon sisällä tai talon ulkopuolella, niin ei se tarkoita, että sen täytyy olla kenenkään haukkumista. Että kyllähän niin kuin tunteisiin voidaan vedota hyvinkin monella tavalla, mutta silloin tavallaan se, että pitää osata puhua myös sitten niin kuin omista epäonnistumisista, jotta niin kuin ne onnistumiset korostuu. Ja tämä on mun mielestä ykkösongelma mun kokemuksen mukaan kaikessa markkinointiviestinnässä. En tarkoita kaikkien yritysten, vaan siis on sitten kyse tästä osaajayleisöön kohdistuvasta tai sitten asiakasyleisöön tai muihin stakeholdereihin kohdistuvasta viestinnästä ja markkinoinnista, niin meidän pitää aina värittää kaikkia, ikään kuin niinku kertoo vaan se niinku kaunis totuus kaikesta. Mutta valitettavasti ketään ei kiinnosta muuta kuin se elefantti siinä huoneen pöydällä. Ja ne rivien välissä olevat asiat. Jep. Ja sitten kun me ollaan niinku tuotu ne, niin sen jälkeen me voidaan kertoa, että miten, saanko mä sanoa, että pistettiin se elefantti lihaksi? Ei niin varmaan saa sanoa, se on varmaan paitsi jos se on elefanttigrilli, sitten se on pakko ottaa lihaksi. No totta, joo. Niin tavallaan se, että tunteisiin vaikuttaminen on sitä autenttista, jossa osataan puhua niin kuin kaikista asioista, jotka koskettaa sitä ihmistä ja joita se ihminen funtsii ja miettii. Jos tehdään semmoista, ja se ei siis tarkoita sitä, että pitää alkaa haukkua niitä asiakkaita tai työnhakijoita tai muita, mutta no siis jos on hyviä storeja, niin. Siis esimerkiksi vaikka Finlayson on tehnyt tosi hyvin. Mä tykkään siitä, kun niiden toimarin on alkanut puhumaan niin kuin TikTokissa ja varmaan Instassa muuallakin, niin keskustelemaan avoimesti niin kuin Finlaysonin tilanteesta, kun jossain vaiheessa oli se, että se on mennyt konkkaan, kun eihän se ole mennyt konkkaan, niin on mennyt itse asiassa hyvin ja näin. Ja sitten se, että minkä takia ne tuottaa Turkissa tiettyjä asioita eikä tee Suomessa. Ja se puhuu niinku raaka rehellisesti sitä. Ja mäkään tarkoitan, että pitää lähteä haukkuu. Ryanair haukkuu niiden tyhmiä asiakkaita, koska niillä on ihan absoluuttisen tyhmiä asioita, osa niistä. Se on musta ihan aiheellista, se on tosi hauskaa. mutta enemmän pointti on just se, että ensinnäkin jokaisen firmanhan pitää löytää itsellensä vihollinen. Että jos ei sulla ole yhtään vihollista, niin sitten ei sulla ole oikein niinku puolellakaan ketään. Mutta kun esimerkiksi vaikka Oatly lähti vahvasti taistelemaan maitoteollisuutta vastaan, niin johan alkoi olemaan hyvää viestintää siinä. Siis ihan Oatlyn mainonta on todella, todella hauskaa
ja hyvää, oivaltavaa. Ja siinäkään ei tavallaan haukuta ketään, mutta siinä selvästi on selvä, että maitoteollisuus on heidän vihollinen. Ja Finlaysonilla on niin kuin Kiinasta tuotetut tavarat ja tämmöinen niin feikkikulttuuri ja se, että ostaa nopeasti paskaa, on niiden vihollinen. Tavallaan on helppo nimetä, mutta on aika paljon myös toimijoita, joilleka mä en osaa keksiä suoraan, mikä niiden vihollinen on heidän mielestänsä. Ja mun mielestä siinä kohtaa meillä alkaa olemaan probleema. Koska jos me ei voida sanoa, että tuon yritys Xn, niin noihan ihan selvästi nuo on niiden viholliset. Valkolla onhan selvästi vihollinen, tämä on kuulukefirma. Niillä on ihan selvä vihollinen. Mutta sitten on paljon firmoja, joilla ei ole. Ja sitten mun mielestä se on ainakin itselle semmoinen näin niin kuin markkinoijana on ensimmäinen merkki, että tuolla pitää tehdä asioita, koska nyt ei tiedetä yhtään, että kuka. Meidän pitää ohjata meidän asiakkaat ja meidän potentiaaliset asiakkaat olemaan meidän puolella, että eikö niin, että nuo on ihan pellejä. Tosi hyvä pointti, koska just tarinassa on aina vihollinen. Joo. Tarinassa on aina ongelma, tarinassa on aina vihollinen ja näistä pitää selviytyä. Ja sä oot se sankari ja sit sulla on opas. Sillähän ne rakennetaan. Jep. Se on just näin. Jep. Hero's Journey on muuten se nimi englannin kielellä. Hero's Journey. Hero's Journey. No mitkä on sellaisia, että jos nyt mietitään, että no siis Suomessa mulla on ainakin semmoinen fiilis, että me tullaan tosi takamatkalta, että me ollaan niin turvallisuushakuisia ja pelätään sitä mielipiteiden herättämistä. Ja sitten välillä läikkyy, sitten tulee näitä keiskeela-juttuja tai tällaisia, mitkä kyllä sitten päätyy keltaisen palstan sivuille. Mutta että jos mietitään sitä, mun mielestä hyvin kuvasit sitä, että meidän aivot toimii niin, että ne vastaanottaa vain relevantteja tietoja meille, niin just se, että lähtee kysyyn niiltä potentiaalisilta työhakijoilta, mutta onko mitään sellaista, että jos ajatellaan, että sä lähdet jeesiin yritystä, joka on niinku ihan takamatkalla siinä, että mitkä on semmoisia ensisteppejä, mitä kannattaa lähteä niinku ylipäänsä tekemään sen viestimisen ja sen tarinankerronnan osalta? Jos säkin huokailet öisin, että miten pysyy mukana kaikessa näissä markkinoinnin ja tekoälyjutuissa, niin siihen on itse asiassa ratkaisu. Crowdland. Tuloshakuisen markkinoinnin kumppani. Ne automaatioi tekoälyn avulla sen, mikä on järkevää, virittää mainonnan sellaiseksi, että se ländää, ja rakentaa ja optimoi verkkosivuja sellaiseksi, että ne tuo tulosta. Ja tietty yrittäjän lompakkoa ajatellen ja kaikki ilman turhaa jargonia. Just näin. Löytyy siis crowdland.co. Check it out. No ensin mun mielestä tärkeintä on se, että selvitetään ylipäätään se, että mikä se teidän story on. Kuinka useilla se on tiedossa? Eikö se voi vaan kehittää? Ei. Voi tämä. Mistä se lähtee? No mut tavallaan siis, jos sä oot kuluttajabisnes ja sit sulla on tuotteita brändinä, niin kyllähän niinku silloin totta kai siis pitää keksiä sille jogurttipurkille joku mahtava story tai niille kuulokkeille. Elmalehmän tissistä tullut tämä niin. Suonenjoelta. Nimenomaan. Mutta sitten tässä meikäläisen toimialalla, jossa se tuote kuitenkin tavallaan on aina se ihminen, niin et sä vois sitä tarinaa keksiä, koska sulla on kohta sitten koko porukka jaloillaan, että me ei niinku äänestetä ton puolesta. Ja se romahduttaa sitten tietysti niinku luottamuksen siihen yritykseen, että sitten sen uskottavuuden. Siis mitä tarkoitat tuolla? Tarina pitää olla totta siis. Tarinan pitää olla totta. Eli muunneltua totuttu, niin kuin poliitikot sanoo. Ei, tarinan pitää olla totta. Joo. Eli silloin kun me puhutaan sen yrityksen brändistä, joka liittyy sen yrityksen osaamiseen, tai työnantajabrändistä, joka liittyy sen yrityksen osaamiseen ja mahdollisuuksiin ja näihin muihin osaajiin, joita siellä on, niin jos he eivät tunnista itseään osana sitä tarinaa, niin he eivät äänestä sen puolesta. Ja se yrityksen työnantajabrändin rakentaminen ei voi olla sitä, että markkinoinnissa, viestinnässä tai HR:ssä 1 tai 2 ihmistä rakentaa sitä, vaan sen koko yrityksen pitää huokua sitä. Kuinka isossa roolissa sun mielestä niin kuin esimerkiksi perustajat, hallitus, yritysjohto on siinä tarinan rakentamisessa? Tai kuinka isossa roolissa pitäisi olla? No totta kai se rooli on iso, koska se tarina jalkautuu heidän käyttäytymisen kautta. Eli puhutaan silloin siitä, että sä näet suoraan siitä, että miten johto johtaa. Mä käytän heistä täällä, että mikä on se johtajan oma johtamiskulttuuri, eli johtamistapa, mihin hän uskoo, mitkä on hänen omia arvoja. Puhuuko hän aina ensimmäisenä vaikka tuloksesta
vai puhuuko hän siitä, että ihmisillä on hyvä olla tai mikä sitten onkin, että mitä hän niinku arvostaa. Niin näistähän se lähtee, näistä rakentuu se yrityksen todellinen kulttuuri ja se kokemus, niinku työntekijän kokemus siitä, että mitkä asiat tässä yrityksessä on tärkeitä, minkä puolesta meidän pitää taistella ja minkä puolesta mun odotetaan taistelevan ja mätsääkö tämä nyt niihin mun omiin arvoihin ja uskomuksiin ja siihen, että minkä eteen mä haluan sitä mun osaamista käyttää. Eli kyllä se aina lähtee sieltä ylhäältä ja se on tärkeä kytkee siihen yrityksen ihan business-strategiaan, koska sen business-strategian jalkauttaminen on meidän kaikkien tehtävä siinä yrityksessä. Jos me ei ymmärretä sitä, että mitä mun kuuluu täällä saada aikaiseksi ja miten mä omassa roolissa vaikutan tähän isompaan kokonaisuuteen, niin sittenhän mä tavallaan niin kuin täytän sen tyhjän tilan omilla päätelmillä ja ajatuksilla. Ja sellaista yhtiötä on, joka niin kuin sitä on aika vaikea johtaa, jos kaikki vähän menee niin kuin omaan suuntaan. Voinko mä opponoida vähän se tuota? Anna tulla. Kun mä taas näkisin sen sillä tavalla, että se tarina lähtee sieltä niin kuin työntekijätasosta. Koska tavallaan se, että aina kun se tulee niin kuin ylhäältä, niin mulla on semmoinen fiilis, että se tulee pikkasen niin kuin pakotettuna, koska meillä on olemassa kulttuurista, meillä on olemassa alakulttuuri niin kuin yrityksessä. Meillä on tavallaan se sanottu asia, että näin tämä meillä menee, ja sitten on se, miten se oikeasti menee. Ja sitten tarinoissa on vähän sama homma myös, että on se sanottu tarina, ja sitten on se oikea tarina siellä. Jos me lähdetään kysymään, ajatellaan vaikka, niin kuin, jos sulla on niin kuin isompi myyntideski, että siellä on niin kuin paljon myyjiä ja näin, ja sä kysyt niiltä, että tää vetäkää mulle vaan se räppi, että kun te menette puhumaan, niin miten te puhutte meistä, niin kuin tämmöinen nyt feikki asiakastilanne, että miten te esittelette sen. Koska myyjillä on aika hyvä räppi yleensä, minkä ne on kehittänyt aina itse. Silloin kun mä olin aikaisemmin D11 Helsingillä, ja sieltä mä olin product ownerina, ja tehtiin sitä Millionaire Board-juttua, ja mä olin ensin siellä sitten sen advisorina sitten myöhemmin, sitten tein sitä hommaa, ja mä myin sitten lopulta. Niin mullekin oli tavallaan se tarina, mutta ei mulle kukaan kertonut se tarina, että meillä nyt on tämmönen tämä meidän firman tarina, vaan kyllä me niinku se kun siinä työskentelee, niin sulle tulee kyllä se tavallaan se, että mikä tämä meidän firma on, ja sä kuulet palasia sieltä täältä, miten tämä on rakennettu tämä firma, miten me ollaan tullut. Sitten kun sä asiakkaan kanssa, niin sä kerrot siitä semmoisen tietynlaisen tarinan, ja nyt jos me kysytään monelta myyjältä, että kun ne vetää räpit, että minkälainen story on, niin sieltähän alkaa rakentumaan tavallaan se, mikä on heidän mielestänsä ollut tosi kiinnostavaa. Ja sitten jos me mennään kysymään muilta departmenteilta, että miten ne kertoo vaikka omille perheenjäsenille firmasta ja että missä ne on töissä ja sitä storya, ja sieltä kun aletaan ompelemaan, niin me voidaan ommella semmoinen tarina kasaan, joka muuten perustuu tietenkin totuuteen, koska sehän on sitten, mitä ihmiset puhuu siitä. Sitähän se oikeasti on. Ja siitä pystyy rakentamaan semmoinen koherentti kokonaisuuden, minkä voidaan antaa kaikille, että tämä on se meidän story. Saanko mä vähän opponoida? Et. No, tämän kerran on tullut. Mun mielestä yritys ei ole demokratia. Ei, ja niin. mun mielestä se ei voi lähteä, että toki, jos siinä on, siis ehdottomasti pitäisi mun mielestä kuulla työntekijöitä, että muodostuu se todellinen realistinen kuva siitä, että miten tämä meidän firma nähdään ja onko siinä niin kuin iso ristiriita suhteessa siihen haluttuun tahtotilaan. Ja sitten pitää lähteä, mutta kyllä se pitää lähteä se semmoinen niin kuin se koretarina sieltä yrityksen omistuksesta. No siis mä ilmeisesti itteni väärän. Mä tarkoitan, että sillä pitää olla Mikael Agricola siellä firmassa, joka käy kiertämässä ja kysymässä ihmisiltä tarinoita, että kaskuja, mitä niin ne puhuu omasta firmastansa. Ja sitten se kokoo sen kasaan yhteen. Se ei ole demokratia, vaan se on tiedon hankkija, joka hankkii sen, että mitä meidän niin oikeissa alakulttuureissa, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten siitä koostetaan kokonaisuus, joka sitten voidaan sitten tehdä niin kuin tavallaan kirjamuotoon kaikille ymmärrettäväksi kokonaisuudeksi. Mutta niin kuin tälleen mä sen itse näen. Joo. Se ei ole mikään äänestysprosessi. Ja nyt kysytään asiantuntijalta, mitä Susanna on mieltä. Joo, me ollaan tämmöisiä viestintätieteen dilettantteja Saaran kanssa, että kauheasti mielipiteitä, mutta mihinkä se perustuu. Kiitos mielipiteestäsi, joka kuitenkin on väärin. No niin, kiva. Nyt voisi laittaa joku tehosteen. Joo, mä mutetan sut tästä eteenpäin. Siis toi, mitä sä kuvailet, on se syy, miksi yrityksillä ei ole yksiselitteistä työnantajakuvaa. Okei. Okay. Ja se on ongelma, koska silloin siihen yritykseen hakee ihmisiä, jotka eivät välttämättä tule koskaan menestymään ja onnistumaan siinä yrityksessä sen oman potentiaalinsa mukaan, josta molemmat osapuolet hyötyy. Ja se vaikeuttaa johtamista ja se vaikeuttaa, haastaa sitä yrityksen yhteishenkeä. Jos kaikki saa itse määrittää tavallaan sen tarinan. Tämä mun näkemys tästä perustuu siihen, että yritys on ikään kuin se
pysyvä. Ja sillä on missio ja sillä on se visio siitä, että mikä on se why, mikä on sen olemassaolon peruste, että tämä muu maailma antaa sille syyn pysyä hengissä. Ja sen yrityksen tulee pystyä vetämään puoleensa ne osaajat, jotka haluaa toteuttaa sitä samaa missiota ja viedä sitä yritystä kohti sitä visiota. Niin se get the right people on the bus, mutta sitten se bussi pitää olla selkeänä, että kyllä, se on menossa. Kyllä. Ja tämä täytyy lähteä sieltä yrityksestä itsestään ja sieltä business-strategiasta ja sieltä omistajien tahdosta ja sieltä, että mikä tavallaan on se iso kuva, mikä on se karttasivu, missä me ollaan. Ja sitten tämä johtamiskulttuuri tulee siihen taas sit sillä tavalla, että meillä pitää olla ne johtotason ihmiset, jotka on ihan yhtä lailla innostuneita viemään sitä yritystä kohti sitä missiota ja toimimaan sen yritysten arvojen mukaiset. Eli mun tapa johtaa vastaa sen yrityksen arvoja, koska mä annan sen esimerkin siitä. Ja silloin yrityksen täytyy vetää puolensa ihmisiä, jotka tajuaa sen yrityksen työnantaja mielikuvasta tai tästä brändistä, jotka on siis kaksi eri asiaa, sen, että hei, että toi on sen tyyppinen yritys, joka jahtaa tavallaan sit samaa purposea, sit samaa tavoitetta ja toimii sillä tavalla, että mä saan toteuttaa siellä itseäni ja hyödyntää omaa osaamistani ja kasvaa ja kehittää niin, että sit on meillä molemmille, että me ollaan tavallaan niinku samassa bussissa. Ja tällöin sitten, siinä sä et ole väärässä, että ne työntekijäkokemukset on tärkeitä, totta hemmetissä. Että tämä ei ole niinku yksistään se yrityksen tarina, mutta se yrityksen tarinan pitää määrittää se kartta, se matka ja se bussi, että millä sinne mennään. Ja kuin nopeasti sinne mennään tai kuin hitaasti sinne mennään, onko se premium-luokan bussi vai joku vanha kasattu juttu, koska nämä kaikki on vetovoimatekijöitä. Kyllä. Ja sitten niin työntekijöiden osuus tästä on ne, että miltä musta tuntuu toimia tässä yrityksessä, jolla on tällainen missio, jolla on tällainen purpose, jota johdetaan näin. Haluanko minä mennä sinne? Näenkö itseni siellä? Haluanko minä pysyä täällä? Et mikä saa mut aina valitsemaan tämän yrityksen uudestaan, vaikka headhunterit oli sovella ja tulisi muita tarjouksia. Että tavallaan tästä kokonaisuudesta rakentuu se, mutta sen tarinan tehtävä on sinne vetää puoleensa niitä ihmisiä, jotka haluaa olla osa sitä tarinaa. Ja sitten mä tartun vielä ennen kuin avaat sen suusta. Mä muuten ei taso tästä. Mulla on niin suuri valta täällä. Mulla on ihan suuri valta. Mutta muista, että mä tästä kuule vedän johdosta. Se heittää sua niin, kupilla. Se on näin, joo, kyllä. Joo, mä näen, mistä napulasta se painaa. Niin sit vielä tavallaan... Sillä tehdään virallikontenttia, kun alkaa toi vertainen tänne näistä. Niin sit vielä tavallaan siihen, kun sä puhuit siitä, että et myyjillä on aina se tarina ja että miten ne kertoo siitä firmasta. Niin tavallaan tossa mä tuun taas siihen, että niinku, ketä asiakasta kiinnostaa jonkun myyjän räppi siitä yrityksestä. Siis mä vihaan niitä myyjiä ja niitä niinku, puhujia, jotka käyttää sen oman niinku, 50% siitä ajasta puhumalla itsestään ja siitä firmasta. Ei kiinnosta. Että se tarina pitää olla sellainen... Se on huono myyjä, joka se niin pitkän käyttää aikaa. No, sen voi vetää kahteen lauseeseen. Se on ihan sama, koska lähtökohtaisesti se ei ole se vaikuttamisen pointti. Sä et tuu siihen, se asiakas, potentiaalinen asiakas ei ole antanut sulle sitä aikaansa, että sä käytät edes 2 minuuttia puhuaksesi itsestäsi. Se haluaa kuulla saman tien, what's in it for me? Ja sit se on sun tehtävä osata kertoa se story niin, että hän näkee, että mulla on paikka tässä. Mä olisin tämän tarinan sankari ja toi yritys ton palvelunsa tai tuotteensa avulla on nyt se opas ja se ratkaisee tämän mun ongelman ja mä pääsen tästä tähän mun ihanaan ruususen tulevaisuuteen. Mutta siihenhän sitten se tarina tulee sitten se, että se antaa sen taustan siihen ajatukseen, että minkä takia tavallaan tämä yritys on se opas viemään sut sinne maaliin. Jep. Et tavallaan se, että ajatellaan näitä, siis sehän on ihan eri asia, että jos sä oot Nokialla, tai no nyt itse asiassa Nokian pitää uudestaan selittää niiden sitä taustaa ja sitä, mihinkä se niiden nykyinen onnistuminen perustuu, mutta joku semmonen, no SpaceX, se on nyt varmaan aika kaikille selvää, mitä se firma tekee, niin eipä niiden myyjien tarvi, jos ne nyt jotain olisi myymässä, no itse ne satelliitteja ne myy, niin tarvii hirveästi sitä taustaa, koska kaikki tietää sen tarinan siellä taustalla. Mutta suurin osa firmoista on sellaisia, että Suomessakin keskisuuretkin firmat, niin eipä niitä ihmisesti, se logolla ei mennä kovin pitkälle, että se on tuntematonta. Ja se on muuten jännä, kuinka paljon vielä myydään logonäkyvyyttä. Niin, mutta se on,
Siis hetken aikaa oli vaikka, niin kun mä olin Deutsche Bankissa ihan kauan aikaa töissä, niin se on aika helppoa se homma siellä, koska sulla on Deutsche Bankin logo. Niin Sinä niinku ihmisenä ei mitään väliä, koska sulla on niin valtava se logo, että se tuo sen trust factorin siihen. Mutta sitten jos meillä on semmoinen firma, jossa sanotaan 10 henkeä, 20 henkeä duunissa, niin sille logolle ei ole mitään merkitystä. Se on niinku ihan sama, mitä siellä lukisi. Niin sitten kun asiakas pohtii, potentiaalinen asiakas miettii, että lähdenkö mä nyt tämän firman kanssa touhuun vai enkö, niin sitten siinä, kun myyjällä on sellainen hyvä selkeä tarina, mikä tulee tavallaan sen keskustelun aikana, se selviää siihen, että tähän se perustuu, minkä takia me ollaan niin hyviä tyyppejä. Että meillä oli founderi, joka oli ihan semmoinen, että nyt kun aletaan tekemään sitä eri tavalla, ja sen takia me differoidutaan tässä meidän kentässä. Kun ihmettelin, että minkä takia minun pitää ottaa joku tuo asia, niin se johtuu siitä, että me tehdään tämä alun perinkin eri tavalla. Näinhän se tarina nyt rakentuu sieltä taustalta. Se ei ole semmoinen, että no niin, kerranpa tässä ensin 15 minuuttia meidän tarinaa, vaan se ommellaan siihen niin kuin probleeman ratkaisuun sisään. Ja se on taas se on sitten myyjän taito siinä, mutta jostainhan ne tulee tavallaan se story. Joo, mutta se haaste mun mielestä myyntikulttuureissa on se, että me ei tiedetä, mikä se asiakkaan ongelma on. Ei, ja siis kyllä se jolloin me ei osata kutoa sitä juttua siihen. Ja sitten sen takia me halutaan täyttää sitä tyhjää tilaa siinä tapaamisessa tai siinä keskustelussa siihen, että me puhutaan itsestämme. Saara on huikea myyjä. Ja sä menet kyllä, sä et yhtään tunnu myyjältä, mutta sä myyt tosi hienosti. Mutta kyllä mä oon lähtökohtaisesti aina mä meen ratkaiseen sitä asiakkaan ongelmaa. Et siis mä oon se pienin ihminen huoneessa. Asiakkaan pitää olla se, joka lähtee voittajana siitä keskustelusta. Kiitos Mikael. Jos sä vastaat teidän yrityksen kasvusta tai tuloksesta, niin kuuntelepa tämä suursmurfin viesti. Kram virittää sun kaupallisen koneiston niin, että se ei sakkaa ja kauppa käy. Ja asiakkaakin pysyy tyytyväisenä. Ja poistaa sieltä kaupanteosta tuurin ja yksisarviset, ja ehkä ne suursmurfitkin. Ja tekee sitä toistettavaa mielekästä ja niin selkeetä, että ihan tavallinenkin onnistuu. Niin, eli menepä https://www.kram.fi. Kyllä. Mulla oli silloin aikanaan, ennen kuin ryhdyin yrittäjäksi, niin mähän tein ihan niin kuin pitkän HR-uran. Mä muistan, kun yksi esihenkilö kysyi multa kerran, että Susu, kerro mulle, että miten mä motivoin noita mun työntekijöitä, noita mun tiimiläisiä. Mä sanoin, en mä tiedä, että kysy heiltä. Sitten hän oli ihan niin kuin, että Mä niin, kun jokainen ihminen motivoituu eri asioista, että sun tarvii ensin tietää, että mikä se ongelma nyt on, miksi sun pitää heitä erikseen jotenkin motivoida. Kyllä. Että find it out. Kyllä. Joo, ja siis pizza perjantai. Mä en muista, oliko se Panu Luukka, joka puhui siitä, että on niinku tuurikulttuuri, joka vähän sattuu yrityksessä olemaan niinku oikeat tyypit löytää toisensa. Ja sitten oli oliko se silleen, että sitten oli turmiokulttuuri, mikä on sitten silleen, että olkoon nyt hell now. Ja sitten oli muistaakseni tiedostettu kulttuuri, että okei, nyt me tiedostetaan vaikka, että me ollaan täällä, mutta meidän pitäisi olla täällä. Ja sitten on johdettu kulttuuri. Ja nyt mun mielestä johdettu kulttuuri on just toi, mitä säkin puhut, että kyllä kun se ei ole demokratia juttu mun mielestä. Se on semmoinen, että jos ei yrityksen johto niin kuin pohjamuutia myöden tai omistajat allekirjoita sitä, että tätä me ollaan tai ei olla, tai yrittää leipoa itsestänsä jotain, että piirretään tää kauniiksi tonne, mutta sitten oikeasti ollaan tällaisia, niin kyllä se paistaa. Siis se on se paskasia maton mikä haisee, vaikka kukaan ei näe sitä. Ja siis kaikissa orgaaneissa on joku kulttuuri. Kyllä. Ja ihmiset, koska se on, miten ihminen toimii. Et me luodaan nämä, siis kulttuurihan on käytännössä niinku sen yksikön pelisäännöt, ne normit, että miten meillä on täällä tapana toimia, mikä ei ole ok, mistä tulee turpaan, mitä halutaan enemmän. Siis näinhän se menee. Ja jos ei näitä ole millään lailla sovittu, niin sittenhän me päätetään ne tietysti itse, koska muuten se yksikkö ei toimi. Juuri näin. Ja johdettu kulttuuri tarkoittaa sitä, että meillä on yhteiset pelisäännöt. Mutta sitten se, mikä mua itseeni sapettaa kaikessa kulttuurityössä on se, että hei, että tässä on HR:lle tommonen 5 tonnia, että pitäkää joku työpaja ja määrittäkää meidän kulttuuriarvot. Ja sitten työntekijät määrittää sen. Ja tavallaan silloin niin kuin, onko niin kuin työntekijöillä riittävästi ymmärrystä siihen, että miten tämän meidän yksikön, ja nyt en tarkoita liiketoimintayksikköä, vaan tämän meidän organisaation pitäisi toimia, jotta me saavutetaan meidän bisneksen tavoitteet, päästään ongelmakohdista ylitse,
toimitaan meidän arvojen mukaisella tavalla aina ja tehdään niinku kannattavaa bisnestä ja annetaan tai toteutetaan se asiakaslupaus, mikä me ollaan annettu. Kyllä. Ei henkilöstöllä ole kaikkea sitä tietoa ja ei ole mitään järkeä, että meillä on rakennettu auto, jos me luvataan, että se kiihtyy 0-100 2 sekunnissa, mutta sitten itse asiassa siellä on joku kälyinen V2-moottori sisällä, ja siis ne niinku juoksemallakin pääsee kovempaa. Eli tavallaan se, että mikä se meidän business on, niin se meidän rattaan, sen moottorin pitää toimia sillä tavalla, Kyllä. mikä se meidän business-lupaus on ja miksi me ollaan olemassa ja mihin me pyritään ja mitkä ne meidän tavoitteet on. Jotenka niin kuin koko tavallaan se kulttuurin määritystyö pitää purkaa siitä yrityksen strategiasta ja niin kuin tulkata se sille kielelle, että miten tässä organisaatiossa täytyy johtaa ihmisiä, johtaa tavoitteita ja tuloksia ja miten tässä organisaatiossa pitää toimia, jotta me saadaan tämä kone toimii silleen, kun me ollaan luvattu hallitukselle, luvattu omistajille, luvattu asiakkaille. Ja sitten se pitäisi jaksaa jankata niinku käytänteeksi niinku jokaisen ihmisen roolin arkeen. Pitäisi, kyllä. Se ei riitä, että se on ylätason jotain. Ei, vaan siis joka ikisen henkilön, jolla on jonkunlainen ihmisten johtamisvastuu, Niin pitää olla työkalut. niin pitää itse ymmärtää, että mitä se tarkoittaa mun omassa käyttäytymisessä. Kyllä. Mä oon niin paljon niitä kulttuurin muutoskeissejä tehnyt urani aikana organisaatioissa, jossa johto ajattelee, että se muutos tapahtuu jossain tuolla, kun mä oon silleen, että tässä on peili. Niin. Et se ei tapahdu ennen kuin sä näytät itse esimerkkiä siitä, että miten meidän pitää toimia. Ja jos et sä pysty sitä, niin teidän pitää vaihtaa strategiaa. Jos strategiaa voi vaihtaa, niin sit kuule, sun täytyy lähteä ja pitää tulla sellainen johtaja paikalle, joka osaa johtaa siltä. Se ei voi olla kaksinaismoralisti. Siis se on nykyään mä sanon, että tossa on niin paljon vaan, kun porukka pelkää sen oman positionsa puolesta. Niin, se on ja se on niinku se, että mä luulen, että varmasti, ei varmaan kaikki tietenkään. Sanna Rossi kertoi jonkun tarinan, että oli joku tämmöinen keissi, missä yritysjohto oli tehnyt kyselyn työntekijöillensä, se on iso firma, ja sitten kun ne oli saanut semmoisia niinku vastauksia, mitkä sai niille niin sanotusti korvat punaiseksi, niin johdon vastaus oli se, että oli vääriä kysymyksiä, että ne ei ollut ymmärtänyt, ne työntekijät ei ollut ymmärtänyt meidän kysymyksiä oikein, että nyt pitää tehdä uudet, koska täällä tuli ihan tosi ikäviä vastauksia. Niitä on jonkun verran on tämmöistä niin tosi vahvassa, oudossa oma maailma illuusioissa elävää, mutta mä veikkaan, että tosi moni ymmärtää kyllä ton, ja jos off the record ne pääsee puhumaan jossain saunanlauteella, ne on selvä, että se on justissa, että se on tarkkaan näin. Mutta se, että kun olisi ihan siisti maksaa sitä asuntolainaa lyhennyksiä myös niin kuin ensi vuonna ja näin, niin sitten se pelottaa. Jonka takia ne on selvä, että ollaan tämmöisiä kädenlämpimiä, koska mun positio kyllä pysyy paikallaan, jos mä en tee juuri mitään. Mutta jos mä alan tässä vähänkään tekemään, niin mun upside on se, että mä saan pitää mun työpaikan, ja downside on, että mä en saa pitää mun työpaikkaa. Mutta sä et saa mitään niin kuin, jos saisit vaikka 100 000 bonusta sillä, että onnistut tekemään semmoisen viestin, että niin kuin oksat pois, niin tekisi mieli ottaa pienimoinen riski ja kokeillaan, että tehdäänpä jotain siistiä, mutta jos sun upside on se, että sä et saa mitään bonusta, et saa mitään gloriaa, mutta riski on se, että sä saat fudut ja sit sut on leimattu sen työyhteisössä siinä sun omalla alalla ja on aika vaikea saada duunia sen jälkeen. Niin kyllä mä sanon, että pitää olla aikamoiset ballsit, että uskaltaa lähteä kikkailemaan vielä. Ja siinä saa kyllä johto katsoa sitten peiliin. Mutta nyt me puhutaan tosi paljon niin kuin ääripäätilanteista ja rakastan kyllä niitä ja koen suurta intohimoa saadessani draamaa tähän asiaan. Mutta siis käytännössähän nämä eivät ole sellaisia asioita, joissa on niin kuin tilanne on se, että yhtäkkiä nyt lennosta yrityksen pitää muuttua jonkinlaiseksi tai sellaista, että tai yritys ei pysty, että me ei pystytä tähän. Kyse on loppujen lopuksi vaan ihmisistä ja ihmisten valinnoista ja siitä, niin kuin, että päätetään, että kiihtyykö tämä kone niin kuin 0-100 2 sekassa vai niin kuin 14 sekassa. Että tämähän on vaan siis se, että mikä on, niin kuin, miten me ymmärretään,
että jos me on päätetty strategiassa tällaista, niin me ymmärretään, että mitä se tarkoittaa meidän omassa johtamiskulttuurissa ja meidän organisaatiokulttuurissa, että miten täällä pitää sitten toimia, jotta se täyttyy. Osataanko me se tehdä itse vai ei, millä aikajaksolla, mitä pitää ensin muuttaa. Ja sitten tavallaan se, että ei se ole sellaista, että joku niinku johtoryhmä hilloaa sitä 3 vuotta siellä omassa nurkkakopissaan. Tee edes jotain. Niin, vaan että käydään sitä läpi porukan kanssa. Ja mitä rakastan tosi paljon on siis, että pilotit. Että pilotoidaan erilaisia niin kuin vaihtoehtoisia muutoskeissejä pienemmissä ryhmissä. Kerrotaan, niin kuin, että mitä se vaati, mikä oli vaikeaa, pystytäänkö tämä jalkauttamaan. Tehdään sitten niin kuin yhdessä. Kyllähän siis ihminenhän ei ole tyhmää. Että kyllähän me niinku pystytään, no okei, jotkut, ne Ryanairin asiakkaat on. Ne on ihan käsittämättä peliä, joo. Mutta siis, että käytännössä, siis varsinkin tässä meidän hyvin koulutetussa maassamme, jos puhutaan nyt vaan Suomesta, niin kyllähän niinku semmoinen keskivertotyöntekijä on, kuulkaa, ihan fiksu ja niinku kilttityyppi ja valmis. Mukava poika. Niin, tai tyttö tai muun sukupuolinen. Niin, valmis tekemään ja muuttumaan itsekin ja muuttamaan, jos hän ymmärtää, että miksi ja hän saa olla mukana tekemässä ja toi sitä. on se, mikä närää, että ihmisten älykkyyttä niin kuin lähtökohtaisesti monessa yritysjohdossa aliarvioidaan. Että kyllä ihmiset osaa lukea riveiltä ja rivien välissä. Ja sitten kyllä johdon pitää siinäkin katsoa aina peiliin, että muutosten tekeminen vaatii semmoista vankkumatonta niin kuin luottamusta ja turvaa sitten taas sille johdolle, joka laittaa nahkaa peliin sinne. Että heillä pitää olla sitten se hyvä vastinpari myös. Voiko olla myös niin, että muutosta lähdetään tekemään silloin, kun ei ole oikeastaan riittävän isoa painetta tehdä muutosta? Sen takia se jää tämmöiseksi vähän niin kuin kädenlämpöiseksi. Lötkähtää. Joo, kyllä sekin varmaan pitää paikkansa, mutta sitten rehellisesti sanottuna, niin kauan kuin mä oon ollut yrittäjä, eli vuodesta 2010, niin maailma ei ole ollut missään muussa kuin muutoksessa koko ajan. Mikä on vaikuttanut yritysten ja ihmisten elämään varsin syvällisesti. Ensin oli digitalisaatio ja sitten subprime-kriisi. Ja sitten tai ensin oli finanssikriisi, josta seurasi digitalisaatio. Sitten kun siitä päästiin vähän niin kuin kartalle, niin sitten tuli pandemia ja sitten sen jälkeen tuli Euroopassa Ukrainan sota ja nyt sitten on AI-muutos käynnissä, josta ihmiset yrityksissä edelleen ajattelee, että se on vain joku työkalun muutos, mikä siis ei pidä paikkaansa. Ihan yhtä vähän kuin digitalisoituminen oli sitä, että otettiin Slack-käyttöön, niin tavallaan niin kuin, että it's gonna change your fucking business a lot. Niin tavallaan, että me ollaan oltu koko ajan jossain transformaatiossa, mikä on vaikuttanut siihen, että miten me johdetaan, mitä me myydään, miten me palvellaan meidän asiakkaita, miten me johdetaan, miten me lunastetaan lupauksia työntekijöille, työnhakijoille, asiakkaille, muille sidosryhmille ja just tämä, että miten me johdetaan, miten me tehdään töitä yhdessä erikseen ja yrityksen sisällä ja ulkopuolella erilaisten niin kuin sidosryhmien kanssa. Ja tämä tulee taas muuttumaan ihan superkovaa ja kukaan ei meistä vielä tiedä sitä, että miltä vaikka ensi vuosi näyttää. Kyllä. Joo, ja siis sanotaan, että itselläkin on vähän semmoinen, että ainakin Suomesta löytyy aika vähän firmaa, mihinkä voisi itse sitoutua oikeasti, niin jos pitäisi miettiä töihin. Mutta kyllä niin vaikka taas niin joku OpenAI tai Google tai niin kuin SpaceX tai Tesla, tämmöistä on kyllä semmoista, mihinkä olisi aika siisti päästä duuniin. Että niin kuin, jos pitäisi jonnekin mennä, niin tuommoisia, koska niillä on selkeä agenda ja siinä on sellainen, että nyt tehdään jotain siistiä. Suomessa tehdään paljon siistejä juttuja, mutta kyllä on niin käsittämättömän tylsää se, että ei niihin voi sitoutua yhtään. Sitten sä menet vaan sinne, että no täältä saa tämmöisen kuukausipalkan, että mä nyt tässä kärvistelen, odottelen sitä, että tulisiko jotain parempaa tai että pääsee eläkkeelle. Toi on muuten pakko tarttua tohon, koska siis palkka on tämmöinen niin kuin hyödyke. Ja jos me ajatellaan vaikka jossain mennään sittariin ja katsotaan niinku jauhohyllyä ja siellä alarivissä on ne kaikki kaupan omat brändit ja muut niinku halvat tuotteet ja mitä ylemmäs mennään, niin sitä kalliimmaksi ystävättäreni Terhi sanoisi, että Alkon viinihylly, että mitä ylemmäs mennään, niin sen paremmaksi. Kyykkyjauhoakin sitten. Just niin. Niin tavallaan tämä, että palkka on ihan sama, ihan niinku yhtä tavallaan tärkeä tai
ei tärkeä, vaan niin kuin vahva sitouttamisen keino kuin se kyykkyjauhopussi. Eli jos mä lähden kattoo niin kuin hintaa, että mä ostan niin kuin hinnalla ja teen valintoja hinnalla, niin mä otan aina sen jauhopaketin, mikä on halvempi. Ja mä otan aina sen työpaikan, mikä tarjoaa mulle eniten palkkaa. Mutta en mä pysy näissä missään, koska aina on joku, joka ostaa mut kovemmalla rahalla. Mä en ole sitoutunut. Se on se sitoutumisen. Sitoutuminen tulee siitä, että nyt noi sun mainitsemat yritykset, milloin agenda, mistä sä näet, että hei, niillä on joku visio siitä, että mitä ne tässä maailmassa haluaa saada aikaiseksi. Jep. Se on ihan sama, mitä ne maksas. Joo. Ne voi olla vaikka, että me ei maksa sulle mitään, mutta pääs mukaan, niin kyllä. porukka tulee silti. Porukka tulee mukaan ja sitoutuu, koska se resonoi heissä pintaa syvemmälle. Se ei ole hyödykeasia, että he kokee olevansa osa jotain selkeästi niin kuin tärkeää, olennaista, heille merkityksellistä. Ja sitäkin täytyy ymmärtää, että pitää tietää omassa kohdeyleisössä, että mikä on kellekin merkitykset, koska ei se ole niin kuin mitenkään sama kaikille. Ja silloin me tavallaan, kun me päästään siitä, ja näähän on silloin brändejä. Brändi tulee siitä, kun ihminen sitoutuu siihen agendaan, siihen merkitykseen, siihen matkaan, siihen visioon, siihen purposeen, että mitä yritetään saada aikaiseksi. Se ei tuu siitä, että meillä on tämä helvetin kulunut näköalapaikka tai nämä mukavat työkaverit ja haastavat kivat projektit, koska kaikkihan haluaa ihan vittumaisia työkavereja, tylsiä projekteja. Mä ainakin rakastan just niitä. Mitä paskempi työpaikka ja näin, niin ihanampaa siellä olla, koska mä kuulun Suomen masokistit ry. Siis, joo, hirveä mesta. Niin, mutta se on just noin. Joo, just näin. Ja vaikka kun Noma, joka oli jossain vaiheessa maailman paras ravintola, 3 Michelin tähden mesta ja niin kuin numero 1 Tanskassa, niin niillähän oli siis keittiöhenkilökuntaa vähän päälle 100 henkeä, mutta noin 25 maksettiin palkka. Loput oli ilmaisia. Ja niillä oli jatkuva jono töihin porukkaa, jotka oli sillä että ei tarvitse maksaa mitään. Mä tuun, että mä saan olla mukana tässä, niin mä haluan, että mä opin, saan itselleni sen CV, että mä oon ollut nomassa duunissa ja sitten niin kuin olla luomassa sellaisia annoksia, että tämä on sen numero 1 maapallolla. Jos miettii vaikka mitä Trainer House on tehnyt joskus, niin kyllähän jengi on halunnut sama sinne homma, niin, esimerkiksi tai Hasan Partnersille ihan sama juttu, että saa CVCen. Tai TBVA. Tai Nordic Business Forum mun mielestä hyvänä esimerkkinä. Että mulla on tämmöinen kokemus kanssa. Aikanaan olin Belgiassa. Mulla oli työharjoittelu. Mä opiskelin siis mun koko yliopistotutkinnon Englannissa ja lähdin sieltä Belgiaan työharjoitteluun. Mä olin tällaisessa vaatefirmassa kuin Esprit, joka ikävä kyllä meni konkkaan täällä Euroopassa vähän aikaa sitten. Mutta mä olin siellä niin kuin Benelux-maiden markkinoinnissa ja mulle annettiin tehtäväksi kehittää tähän niin kuin koko Euroopan Espritin myyntiin tämmöinen niin kuin myynnin seurantatyökalu. Ja jotta sitten myyjät näkisivät, että niin kuin millä tuotteilla missäkin maassa on eniten menekkiä ja pystyisivät siis tämmöisiä varmaan on kaikissa yrityksissä tänä päivänä, mutta siis vuonna 1998 Euroopan koko kontinentin Esprillä ei ollut tällaista työkalua ja minä kehitin sen sinne. Ja siitä tuli niin kova juttu siellä, että ne palkkasivat sen mun työharjoitteluvuoden jälkeen siihen siis sit ihan niinku oikein työntekijä. Ja siis mähän siis siis Belgiassa ei ollut tapana maksaa ollenkaan siis työharjoitteluista palkkaa, mutta mä sain neuvoteltu itselleni sen verran palkkaa, että mä sain mun vuokran maksettu siellä. Yes. Ja sit mun myynnissä oleva yksi työkaveri ja myöhemmin sitten kämppäkaveri, niin hän oli koko ajan mulle ihan niinku käärmeissään siitä, että sä teet niinku niin mieletöntä ja arvokasta työtä tänne, että sun pitää pyytää lisää palkkaa. Ja muistat, kun mä sanoin, että no siis, että tiedätkö kuule, kun me on niinku sovittu tää alussa ja siis, että mä oon vaan niin innoissani, että mä saan tehdä tätä ja että muhun luotetaan opiskelijana täällä, että mä saan tehdä jotain näin merkityksellistä tälle firmalle. Jep. Ja mä saan kuitenkin niinku opintolainaa ja muuta, että kyllä mä pärjään, että niinku no worries. Merkitys ajoi siinä. Se merkitys ja se, että miten mua kohdeltiin ja mä koin niin kuin sen koko yhtiön niin kuin Euroopan taso ja Benelux-taso johdon niin kuin toimesta, että mulla oli niin kuin väliä. Ja tästä itse asiassa päästäänkin tähän merkitysaiheeseen. Me tehdään Mikaelin kanssa tämmöistä kevyttä kenttätutkimusta kehuja ja palautteen voimasta niin kuin,
erilaisten ihmisten elämää. Et me uskotaan, että kehulla voi olla niinku ihan valtava voima. Niin onko sulla mieleen mitään sellaista, kehua? Ja mainittelen kanssa, että me ollaan tässä kirjoittamassa kirjaa tästä teemasta. Ootteko? No se paljastit. No sitten minä en paljastakaan. Me emme ole tekemässä Ei me mitään kirjaa. kikkua. Joo, Mennään ei ole tulossa kirjaa tästä asiasta nyt. Nöyrää leipää. Mutta onko sulla jotain sellaista, mitä sä muistat edelleen niin kuin kehuna tai palautteena, mikä on ollut sun elämälle niin kuin käänteen tekevä juttu? Joo. Ennen kuin mä ryhdyin yrittäjäksi, niin mun viimeisin työpaikka oli Management Eventsillä. Ja olin siellä siis konsernihoro, eli HR. Mä oon huomiohoro, mutta sä oot tullut konsernihoro. Konsernihoro. Nokitus. Joo. Ja siis siellä ihmiset, jotka on siellä edelleen niiltä ajoilta, kun mä olin siellä, niin edelleen naurataan, että ensimmäinen konsernihoro ja sitten jälkikäteen tulleet konsernihorot ovat halunneet, että heitä kutsutaan myös konsernihoroksi. Se on ihana firma. Yrityksen perustaja Olli Muurainen sanoi mulle silloin mun työsuhteen aikana jossain kohtaa, että sä oot ensimmäinen ja ainoa HR, josta mä tykkään. Ja se oli mulle tosi merkityksellistä siksi, että mä oon niinku semmoinen, tai mun niinku HR-ura oli semmoinen vahinkolaukaus. Et mähän olin siis ajatellut HR:stä, että siis se on niinku maailman tylsin työ ja kukaan ei arvosta sitä ja se on vaan jotain palkan maksamista jossain takahuoneessa ja siellä on vaan jotain niinku nutturapäisiä täteikellä ei ole mitään muuta elämää ja siis, että se on vaan siis, että mulla oli niinku tosi negatiivinen kuva ja sitten mä vahingossa löysin itseni HR-tehtävistä ja tietysti sitten niinku halusin kapinoida sitä vastaan, että musta ei ainakaan tule sellainen ja olin niinku aina tosi businesslähtöinen ja niinku strategialähtöinen ja se ilmeisesti sitten oli sellainen kulma, mikä sitten niinku Muuraista viehätti ja hänen niinku vaikutti. Ja se oli mun mielestä, niin kun, se on ollut palaute, josta mä oon. Se on niin kuin muovannut sun elämää. Se on elämää. muovannut mua ja vahvistanut tavallaan sitä, että se mun... Susta tuli vaan kovempi horo. Musta tuli vaan kovempi. Musta tuli globaali horo. No nyt mä en ole silleen enää niinku horo. Et nyt mä oon tässä niinku, mä oon niinku uudistunut näiden vuosien varrella. Et toki tää horoilu edelleen niinku vahvasti on osa tätä mun työtä ja identiteettiä, mutta niinku eri tavalla. Ja niin. Mä en pääse yli tästä. Sitten se horosanahan muuntui sitten myös hortensiaksi. Ja sitten Olli Muurainen osti mulle kerran hortensia pensaan, jonka sitten istutin silloisen talomme takapihalle. Se sai siellä sitten jatkaa omaa horoiluaan. Onko se sitten, että kun tulee seuraatko niinku horoilusta hortensiaksi ja hortensiasta hyasintiksi? Hei! Se on hyvän tuoksunen se. Mä en tykkää hyasintin tuoksusta, mutta Mrs. Bouquet, joka oli tämä Hyacinth Bouquet, joka kuoli, myöskin nukkui pois, vanha rouva, niin siis yksi mun lempinäyttelijöitä. Siis niin ihana ja sellainen brittiläinen vanha sarja ja hän aina vastasi puhelimeen. Siis se oli aivan tavallinen perhe, keskiluokkainen, normaali ja siis, mutta hän halusi aina niin kuin esittää muille, että hän oli vähän parempi. Ja hän vastasi aina puhelimeen silleen, että Bouquet Residence, Lady of the House speaking. Yes. Joo. Siis ihan huikea sarja. Niin huikea sarja, niin huikea näyttelijä. Ja ihan siis, että niinku toi on sit se se on sit se next level. Se on se next level. Ultimaattum. Kyllä. Mutta toi on ihana, koska kyllä mä väitän, että kehu tai palaute ylipäänsä oikein annettuna, vilpittömänä ja aitona, niin sillä voi olla niinku ihan oikeasti uraa mullistava vaikutus toisen ihmisen elämään. Ja selkeästi se on vaikuttanut tähän sun ura ja elämään. Kyllä. No miten taas sitten tuo niinku yrittäjyys merkitsee sulle? Meillä on Suomen yrittäjät on meidän yhtenä sponssina näissä ja ollaan myös kysytty tällaista asiaa. Niin mitä yrittäjyys sulle merkitsee? Ennen kaikkea vapautta. Vapautta toteuttaa itseäni, vapautta antaa muille sellaisia mahdollisuuksia, johon mä itse uskon ja
vapautta mokata ilman, että mun tarvii pelätä, että mun pomo suuttuu mulle. Ja vapautta myös antaa muiden mokailla ilman, että heidän pomo suuttuu niille. Wow. Se oli hyvin sanottu. Ihan huikea. Se kuulostaa semmoista, mikä on aika, tuntuu, että se on semmoinen niin kuin jatkuva trendi toi vapaushomma. Ja se on kyllä semmoinen, mikä voi itsekin allekirjoittaa. Näinhän se on. Että tässä saat vapauden onnistua ja epäonnistua. Kyllä. Yrittää erehtyä. Ja niitä olen vapaasti onnistunut ja epäonnistunut. Niin, kyllä. Se on mahtavaa, kun on vapaus mokailla. On todella tätä vapautta kyllä harjoittanut tässä yrittäjävuosien aikana. Niin kuin vapaan ankaraa vapauden harjoittamista. Kyllä. No sittenhän me on aika mennä sitten siirtymään siihen, missä ihan varmasti se on erehdys. Eli totuus ja tehtävä osio. Ja meillä on siihen tämmöinen taustabiittikin olemassa. Näin me siirryttiin sinne sulavasti. Eli meillä on tämmöinen totuus ja tehtävä osio, viimeinen ja paras osio ehdottomasti. Ja siinähän pointti on se, että jos ei nyt joku vielä tiedä, niin ajatushan on se, että ihminen laittaa itsensä ikäviin tilanteisiin ja yrittäjähän siellä on pelkästään ja oikeastaan vaan menee tehtävästä ja totuudesta toiseen. Niin, kyllä näin nimenomaan. Tanssii ruusun, ei lehdillä, vaan ruusun piikeillä. Kyllä. Ja sitähän se on. Ja siitä syystä tässä meillä on pointtina, että sun pitäisi kertoa joku semmoinen tarina, missä sä oot ollut tulisessa paikassa. Vähän semmoinen fiilis, että niin kun hetkonen, että meniköhän tämä överiksi, että alkoi vähän pelottamaan. Sen ei pakko liittyä työhön, se voi liittyä ihan mihinkä tahansa asiaan, mutta joku semmoinen, missä on ollut, se saa olla hauskaa, se saa olla kauhua, se voi olla hauskaa kauhua, actionia, whatever. On ollut mafiakeissejä ja on ollut irtaheppo meinannut syödä ja yhtä ammuttiin haulikolla pään vierestä ja tehtiin lapiolla päähän ja tämän tyyppisiä juttuja. Ja sitten samaan aikaan me nautitaan tommonen mansikkainen laku, Ruotsin tuote. Ja joku on joskus sanonut, että on siellä niin kuin jonkunlainen pieni poltekin havaittu. Meillähän on se miksuherkkudippi ja se on varmaan tulossa takaisin jossain kohtaa. Sitten kun mun refluksi toipuu, never. Niin. Kiitos. Niin, mutta nyt kun sitä ei ole vielä tehty, niin nyt me mennään tällä ruotsalaisella herkkukarkilla. Niin syödään tää ja nautitaan ja sitten voit kertoa joku kauhea jutu itsestäsi tai elämästä. Tämä samaan aikaan, kun mä syön vai Joo, jälkeen? just niin se on niin, koska sillähän se on kaikista järkyttävintä. Niin, eikö hyvä mansikka tuolla? Tulee ihan kesä. Kesä jos... Kesäinen Suomen liitty. Grillillä. Niin, kun olisi kaatunut naamailla grilliin. Olisi kaatunut Joo. Juhannus, että kaatui juhannuskokkoon. Joo. Samalla kun syö mansikoita. Eikö, huomaatko siellä on pieni chili? Löydätkö? Mulla oli varmaan isompi. Isompi chili. On se Mikaelille makuaisti. No niin. Mua itkettää. Mä kuuluin sen Suomen masokistiryhmään. Joo, kerro vaan kauhea tarina. Joo, Joo, kyllä. mulla lähtee ripsivärit. Mä tein vähän isomman palan, ehkä huomasitte. Mulla rupesi vuotaa silmät. Mulla on myös opetettu, että ikinä ei pitäisi juoda vettä chilin päällä. Ehkä. Joo, olutta kannattaa vetää. Silti mä teen. Onko sulla kaljaa? Mulla on tuossa vissyä. Se piristää. Siinä on, ota vissupullo. Mä voin antaa sulle. Kiitos. No niin, tää kiitos. Annatko sä yhden lasin siitä vielä, koska tossa on nyt pensaa. Anteeksi, että henkeily, en ole mikään semmoinen. Huohattaja. Niin. Lähetyskero. Joo, mulla oli, tai meillä, en halua nyt omia, vaikka vähän kyllä sitten matkan varrella ominkin, mutta tästä on useita vuosia aikaa ja olimme saaneet asiakkaaksi hyvin paljon ihailemani yrityksen Trainers Housen. Ja meillä oli iso yhteistyö käynnistymässä ja oltiin sitten etenemässä ikään kuin siihen tiedonkeruuvaiheeseen siten, että oltiin sovittu, että kun he ovat Nordic Business Forumissa Jyväskylässä niin kuin minäkin, että sitten ensimmäistä iltaa seuraavana aamuna käyn sitten haastattelemassa muutamaa heidän ihmistä ja keräämässä sitä tietoa. No, edellisenä iltana tuli vedetty aika kovat kännit. Totta kai, niin kuin ammattilaiset tekee. Kyllä, ja joskus vasta niin kuin aamulla 4-5, en muista sattuneesta syystä, niin päästy sinne hotellihuoneeseen ja
Sitten Ota huikka. mulla niinku kuola kertyy suuhun ja Joo. annapa vähän. Eikö tuo vaan pahenna tilannetta? Ota. Eikö se auttaa? Auttaa. Tulee pakko laittaa. Ai mulla on vaan Mut mä itse asiassa- räkäkin nenästä. Mä itse kyllä nyt sen verran sanon, että siis se vissuhan siis pahentaa tilannetta. Mä en ota Mä otin solidaarisuudesta huikan myös itsekin, koska mä ajattelin, hyvä, että mä en ottanut vielä. ota kokeile. En ota, Saara jos otti sä vaan- tosta ja... Kär- Mä katoinkin, että miksi sä näytit niin pirulliselta. Sun ilme oli Mä semmonen, odotin niin että koko ajan, sarvet että se otetaan kasvaa. juomaan. Joo. Kärsi. No sitten mä pakoilin niitä trainershausilaisia sen koko seuraavan päivän, Joo. koska mua hävetti niin paljon, kun en ollut sitten pystynyt menemään hoitamaan sitä työtehtävää, josta minulle he maksoivat. Ja sitten päädyimme sitten samaan baariin, paikallisbaariin illalla. Joo. Ja he istu siinä semmoisessa loosissa ja sit mä oon siellä niinku oman porukan kanssa, mutta ei helkkari, että nyt ei mennä tonne, ei mennä tonne, no nyt ne näki mut. Hei moi. No sit vaan silleen, että hitto mulla vaan tää muuten räkännemistä. Ja siis se mansikka on tosi tuima. Hirveän tuimaa. Joo. Nää ei oo Suonejoilta. Ei ole näin, jos Joo. on. Ja no ei se auttanut, kun ne kerta näki mut, niin oli sitten pakko mennä tavallaan niinku sitä Moi, ai tekitte täällä. Joo. No sitten menin siihen loosiin, luo heille tervehtimään ja sitten mä olin vaan silleen, että tiedättekö te, että mun on nyt ihan niinku must come clean. Että mä oon tosi pahoillani, että mä en nyt sit aamulla tullutkaan sinne teidän standille, että mä en kehdannut, koska mulla oli niin jäätävä krapula, koska olin vetänyt hirveät kännit. Sitten ne katsoi mua vähän aikaa, mä ajattelin siinä kohtaa sille, että ei helkkari, että tää yhteistyö päättyi tähän. Antti Kiukas Meilläkin ollut vieraana. katsoi minua, räjähti nauruun, teki tilaa ja sanoi, että tuu tänne, sä oot selkeästi meidän tyyppejä. Mikä En ota Antille kukaan. shoutout. Sen jälkeen sitten elimme pitkään onnellista yhteiseloa. Vaikka sitten Trainers House-yhteistyömme jossain kohtaa sitten tuli päätökseen, projekti saatiin valmiiksi, mutta meillä oli aina sitten tapana siellä Nordic Business Forumissa niin pitkään kuin itse asiassa Anttikin oli Trainersillä, niin aina sitten yhteiset jatkot ja se oli sellainen, mä ajattelin silloin niin kuin suht tuoreena yrittäjänä, niin kuin, että mä mokasin ihan helvetin pahasti. Mutta kuulkaa ihmiset, kuulkaa nuoriso, niin kuin Kori sanoo. Että nyt ryhdistänyt ja aloittaa ryyppäämään niin kuin me. Ei kannata, tai siis en mä nyt sitä sano, siis jokainen voi niinku juoda ja olla juomatta, varsinkin vissyvettä, jos on syönyt jotain chiliä. Maistutko? En tietenkään, kun ei mä tarvi, kato, mulla on tää. Ja Mä pelastin. all good, Ei. all good. Mutta siis pointtini tässä on se, että rehellisyys ja autenttisuus kannattaa ja myös kaikissa yrityksen viestinnässä ja tarinoissa, niin kertokaa, kun olette mokanneet, mitä siitä opitte ja miten siitä selviydyitte. Se on inspiroivaa, se on innostavaa. Se kasvattaa luottamusta sinuun ja vetää puoleensa, kuulkaa, jättiläisherhiläisiä hyvällä tavalla. Tähän niinku Master HR Horon. Master Horon, no niin. Hei, mä sanoin ton nyt vaan sen takia, koska sä sanoit Se on sen ihan eka. ok. Joo. Näihin viisaisin sanoihin meidän on niinku mahtava päättää, että tää tulinen, ihana, elämänmakuinen hetki. Super iso kiitos, että Kiitos. saatiin sut. Kiitos Kiitos kaikille paljon. meille, jokaisen oman elämän horoille. Just näin. Kiitos, että kuuntelit tämän yritys- ja erehdysjakson. Kaikki jaksot ja paljon muuta löydät osoitteesta yritysjaerehdys.fi.